We are ready and rolling. Hei Ringa. Hei. Tervetuloa. Kiitos. Ihan alkuun teidän levy, siis Ruusut-levy tuli jo toukokuun lopussa ja sitten on ollut kaikkea koronaa ja kaikkea häsmäkkää ja sitten yhtäkkiä mä huomasin, että helvetti, mä en ole kuunnellut Ruusut-levyä, vaikka mä oon odottanut sitä vaikka kuinka kauan. Ja sit mä kuuntelin sitä tämän viikon ja se on ihan sairas. Jee. Mä oletan, että sairas on tässä yhteydessä positiivinen. Sairas on tässä yhteydessä tosi positiivinen ja sairas tässä yhteydessä on mulle vaan silleen lukematon määrä kertoja ja kohtia siinä levyssä, jossa se silleen vähän niin kuin tulee popmusiikin ulkopuolelle. Joo. Ja se varmaan jotenkin itselle se niin kuin innostavin asia siinä on, että mä kuulen siinä hirveästi asioita, jotka kuulostaa silleen sävellysmusiikilta. Mm. Tai mä oon kuunnellut tosi paljon niin kuin modernia klassista musiikkia, kaikkea Reichia ja Glassia ja kaikkea tällaista, niin sit siinä tuntuu, että siinä on kauheasti kaikki sellaisia niin kuin jotain arpekkioita tai semmoista niin kuin piano, kaikkea muuta asiaa, joka ei ole enää silleen popmusiikin säveltämistä. Kyllä me sellaista ollaan, tai sellaista ollaan paljon kuunneltu kaikki tahoillamme niin kuin muun muassa sellaista nykyklassista ja popmusaa ja kaikkea ambienttia ja sille häärätty eri porukoissa ja eri yhteyksissä tekemässä erilaisia musiikkeja, niin sitten tuntuu, että toi Ruusujen maailma on joku semmoinen tosi luonteva uute niin kuin meidän neljän sellaisesta hengen maailmasta ja jostain omasta mehusta, niin kaikista semmoiset niin kuin jotkut olennaiset tiivistyneet tipat tai semmoiset. Niin sit se tarkoittaa sitä, että siellä, vaikka tämä mun mielestä toi meidän tokalevy olikin aika paljon yhtenäisempi niin kuin matskultaan ja soundiltaan kuin vaikka se eka levy, niin musta tuntuu, että siellä on silti niin kuin lukemattomia sellaisia spotattavissa olevia vaikutteita, että mistä joku tulee. Ja siellä on niinku ihan selkeästi just nämä Philip Glassit ja Steve Reichit. Ja sitten siellä on ihan täysiä semmoiset jotkut mun lapsena kuuntelemat musikaalit ja sellaiset niinku kuorokuljetukset ja jotkut sellaiset. Ja sitten siellä on niinku ne kaikki laitteet, millä me tehdään ja mitä me fiilistellään, että tästä laitteesta tulee tällainen soundi. Ja sitten siellä on sen lisäksi jotain sellaista hurjuutta, mitä kaikki jotenkin etsii kaikissa omissa projekteissa. Niin sit se on tosi kutkuttava kombo mulle itsellenikin, koska mä en osaa ihan täysin niin kuin ennustaa ikinä, että mitä siellä, jos me lähdetään tyhjältä pöydältä vaikka Ruusuilla tekee jotain musaa, niin mä en voi tietää, mihin se päätyy se biisi. Ja se on musta upeeta. Tai se on joka kerta jotenkin tosi semmoinen aito yllätys, mitä sieltä tulee. Kun te alatte Ruusuilla tekemään biisiä tai levyä, niin onko teillä jotain semmoisia niinku reunaehtoja tai maaleja tai ajatuksia siitä, että jos sä vertaat vaikka muihin projekteihin, missä sä oot mukana, niin onko Ruusulla joku määritelty tavoite, että se yrittää olla jotain tai sen pitää olla jotain? Se ei ole silleen etukäteen määritelty. Että se on, yleensä se alkaa kirkastua jossain vaiheessa sitä biisin tekoa, että mihin tämä on niinku pyrkimässä. Ja sitten kun se saadaan tavallaan kirkastettua, niin sitten sitä on helpompi ruveta viilaamaan johonkin, niinku, johonkin suuntaan. Mutta ei ole mitään sellaista niinku, että pitäisi tulla vaikka jotkut tietyt osat tai pitäisi tapahtua jotain tiettyä jossain aikamäärässä, vaikka että minuutin kohdalla pitää, en mä tiedä. Tulla kertsi. Niin, eikö se ole joku popmusan sääntö, että pitäisi, minuutissa pitää päästä niinku siihen the gist of the song, pitäisi päästä jotenkin
niin kuin siinä vaiheessa jo esiin, mutta meillä on yksi biisi esimerkiksi, missä niin kuin intro kestää sen minuutin, ja sitten lähdetään katselemaan, että mitä sieltä, niin kuin, tuleeko sieltä joku säkeistöä tai ei se niin kuin, sellaiset tuntuu tosi sivuseikoilta siinä vaiheessa, kun jotenkin se muodostuu vielä se biisi. Muihin projekteihin verrattuna ehkä niin kuin, ehkä se on silleen erilaista, että siinä on niin kuin 4 tyyppiä, joilla oikeasti on joku semmoinen kaikilla vähän oma ajatus siitä, että mihin se niin kuin menisi. Et sitten vaikka monesti olen vetänyt sellaisia yhtäläisyysviivoja niin kuin tuossa tekemisessä Ruusujen ja sitten mun rakkaan ensibändini Paint Me Fallin välille, koska molemmissa on niin kuin 4 tosi tasaväkistä taiteilijaa, joilla on kaikilla tosi oma ääni. Mutta siinä, mikä ne sitten niinku erottaa toisistaan, on se, että Paint Me Fallissa kaikki toki tekee ja kaikki osallistuu, mutta useimmiten se menee niin, että biisit on aina jonkun hengen tuotteita, jonkun yhden tyypin, ja se niinku, silloin veto-oikeus, että miten ne, niinku, et jos joku ehdottaa jotain sen mielestä ihan siihen kuulumatonta, niin se saa sanoa, että ei. Ja sitten, että se on niinku yhden ihmisen aivot kerrallaan tavallaan päällä siinä kuitenkin. Siinä, missä tuntuu, että sitten Ruusuissa se, niin kuin, se on jatkuvasti kaikkien aivot tavallaan siinä tekemisessä mukana. Ja sitten jonkun ideaa lähdetään tekemään, mikä siinä vaiheessa tuntuu parhaalta. Ja sitten katsotaan niin kuin myöhemmin, että tuntuuko se yhä parhaalta vai pitäisikö sitä kehittää vielä eteenpäin. Et se on jotenkin loputonta sellaista oman intuition kaivamista ja kuuntelemista, mikä on tosi ihanaa, koska en mä ole niinku harjaantunut siinä oikein missään projektissa tätä ennen ainakaan näin paljon. Et se on niinku tosi määrätietoista ja jatkuvaa semmoista, että tämän pitää nyt tuntua oikealta, mikä se oikea on. Mä en tiedä, onko toi sitten se, mikä kuuluu siinä, mutta mulle toi uusi levy varsinkin, ja on se mun mielestä vanhassakin läsnä tosi paljon, mutta jotenkin mä innostuin sit vielä enemmän tässä, että siinä on tosi paljon semmosia niinku soundscape-fiiliksiä, tai silleen, että ne on vähän niinku semmosia äänimaisemia, ja sit siinä on semmoista niinku leikekirjamaisuutta, että on, tuntuu siltä, että teille on syntynyt semmoinen ruusut-maailma, jonka sisällä voi tapahtua asioita, ja sit kaikki on alkanut vähän niinku jotenkin puhumaan samaa murretta tai samaa semmoista meininkiä, ja sit sinne pystytään alkaa aika vapaasti heittää elementtejä, jos se tuntuu jostakin järkevältä, ja sitten se, mikä ehkä niin kuin itselle siinä puhuttelee eniten, on se, että se rikkoo sitä jotenkin popkappaleen rakennetta koko ajan, ja sitten just se, että se tanssii siellä niin kuin jonkun popmusiikin ja klassisen musiikin ja taidemusiikin välimaastossa. Ja sitten vielä myös se, että niin kuin lyriikat tai tekstin kirjoittamisen skene tuntuu sellaiselta, niin kuin, että sekin tulee sieltä, niin kuin, että popkappale pitää olla tällainen, että mä oon kuunnellut se ehkä 3 kertaa läpi ja sitten sieltä alkaa pikkuhiljaa löytyä, mutta et siellä on semmoinen silleen höhöhö. Oliko se silleen höhöhö? Eikö en silleen öhöhö, vaan siis pian siellä, joo. Joo. Että se niinku, ja sitten niinku sen kuuntelemisen kautta mulle tuli ehkä se ajatus myös siitä, että onko teillä ollenkaan kohdeyleisöä sillä? Onko ketään, tai niinku, onko mitään ajatusta, että tätä tehdään jonkinlaisille kohdeyleisölle? No, mun oma ajatus siitä on se, että mä teen niinku sellaista, mikä mus pitää itsessä tuntuu. Että mikä niinku, mä haluan, että se musa, mitä mä teen, on jotenkin semmoinen, mikä kuljettaa mua, ottaa mut silleen niinku sellaiseen otteeseen, mistä mä en heti pääse pois. Et mä en pysty niinku ohittaa sitä, ja sit se ottaa mut mukaan ja kuljettaa mut jonnekin. Ja sitten vasta kun se biisi loppuu tai se teos loppuu, niin sit niinku siinä vaiheessa tajuaa, että mut kuljetettiin tänne ja täällä mä nyt oon tän loputtua tän äänen. Niin se, että mä teen tavallaan itselleni, ei tarkoita sitä, että mä tekisin yhdelle ihmiselle maailmassa, vaan sitä, että mä
koen, että mun mieltymykset ei ole niin uniikkeja, etteikö niihin joku muu jotenkin tarttuisi tai samaistuisi. Tai että mun on tosi vaikea ajatella, että mä olisin ainoa, joka fiilistelee jonkunlaista musiikkia. Niin sit sen takia, koska mä tiedän, että mun mieltymykset on jossain määrin kuitenkin, ei ne varmaan niinku kaikista yleisimpiä ole, mutta on, kyllä niillekin löytyy silleen kaikupohjaa ja jotain sellaista samanhenkistä ihmistä. Niin sit sen takia mä en osaa ainakaan niinku itse ajatella tehdessä ketään sellaista, että tämä markkinasegmentti nyt jotenkin tulee kuuntelemaan tätä musiikkia. En esimerkiksi näe, että minkä ikäisiä ihmisiä, niin kuin siinä vaiheessa, kun mä teen, kun mä sit keikoilla, niin kuin näkyy tietty painotus vaikka, että about tämän ikäisiä ja about, en mä tiedä, kaupunkilaisia, mutta mistä senkin tietää. Se on niinku, tuntuu, että tehdessä rajaisi tosi paljon ihmisiä ulos, jos ajattelisi jotain tiettyä ryhmää, että sit kannattaa vaan ennemmin tehdä sellaista, että mille itse lämpee, koska sitten se on niinku vapaasti ihmisten samaistuttavissa tavallaan, että ketkä siitä sitten saa itselleen jotain irti. Toi kuulostaa tosi samankaltaiselta ajatukselta, mitä mä oon joutunut, tai että mistä tää on ehkä lähtenyt myös, niin kuin vaikka esimerkiksi tämän keskusteluohjelman teko, että se logiikka on ollut siinä, että mä itse haluaisin nähdä tai kuulla jotain vastaavaa, ja sit luottaa siihen, että okei, että jos tää tuntuu mulle merkitykselliseltä, tai musta tuntuisi merkitykselliseltä tarttua tähän, niin kyllä siellä 5,4 miljoonassa ihmisissä on jotain, koko jotka saa sitten jotain kiinni. Tai... Yep. Mutta sitten ehkä enemmän toi kohderyhmäkysymys on mulle se, että teettekö te tietoisesti päätöksen siitä, että ei välttämättä ehkä niinkään se, että tämä tulee sulkemaan joitakin pois, vaan että onko teillä tehty tietoinen päätös jossain vaiheessa ruusuja, että me ei yritetä, niin kuin, että me ei stressata siitä, että onko tämä helposti ymmärrettävää tai onko tämä helposti tartuttavaa tai puhuuko tämä sille jollekin popmusiikin kuluttajalle suoraan. No tavallaan ollaan tehty tietoinen päätös siitä, että sitä ei niinku liikaa stressata, koska se on niinku, se tuntuu meistä kaikista niin ylimääräiseltä siinä vaiheessa niinku näiden biisien kohdalla. Kyllähän me kaikki varmaan niinku osattaisiin tehdä, ja esimerkiksi Alpo tekeekin tosi paljon kaikissa niinku biisisessioissa ihan niinku muille artisteille, ja se on siinä skenessä tosi taitava myös miettiä sitä, että mikä tavallaan vetoaa, mutta sitten näiden biisien kohdalla tuntuu, että sen pitää lähteä sellaisesta intuitiosta, että tämä on oikeasti hyvä kohta, eikä silleen, että itse asiassa tämä kohta voisi myydä tai niinku olla silleen jotenkin suosittu, vaan että se pitää niinku, tavallaan me voidaan, niinku, mikään ei estä meitä miettimästä niitä samoja asioita, mutta me tullaan niihin eri reittiä. Ja sen täytyy olla niinku sitä kautta, että se itselle tuntuu vahvasti hyvältä ja sellaiselta oikealta. Joo, ehkä se on niinku just tuossa se jotenkin ulkopuolisen kuulijan kannalta jotenkin ihanin asia tai itselle merkityksellisiä asia, että se ei tunnu niinku kuulijaa aliarvioivalta, joka on jotenkin mulle ainakin ongelma tosi isossa osassa nykypäivän mediaa ja myös popkulttuuria, että se niinku ei luoteta siihen ihmisten kulutustapaan. Joo, sitä me ei haluta niinku yhtään, sitä aliarviointia, ja siihen me ollaan niinku tarkoituksella just ehkä jossain haastiksissa tai jossain joskus aina tartuttu, koska se meistä ainakin tuntuu siltä, että jos se niinku, että kyllä sen voi luonnehtia vähän niinku vaikeammaksi popmusiikiksi tai joksikun, mutta ei sen tarvitsisi olla sitä, kun se vaikeakin musiikki on sellaista, että jos siinä vaan niinku luopuu omista defensseistään siinä hetkessä, niin
sitten se saattaakin olla niinku oikeasti tosi mukaansa tempaavaa, jos joo, ei ole silleen, että countrya, tai jotenkin silleen, oopperalaulua, tai jotenkin, että mä tunnistan tämän elementin, ja mä oon päättänyt jo vuosia sitten, että mä en tykkää siitä, ja tää on mulle aina vaikeeta. Niin sitten jos vaan niinku ei sano noita asioita itselleen, vaan luottaa siihen, että kyllä mä tiedän sen, että mä tunnen oman mieleni. Jos mulle tulee vastareaktio, niin fine, mutta mun ei tarvii niinku vahvistaa sitä enää omassa päässä siinä hetkessä. Vaan mä voin vaan olla sillä, että okei, no, antaa tulla. Ja sit katsoo, että miltä se tuntuu se kokemus. Että sitä ei tarvii silleen niinku päättää etukäteen, että tämä on minun mieleeni, tai että tämä tippuu suoraan nyt siihen lokeroon, missä on asiat, joista mä pidän, tai tämä menee suoraan sinne, missä on ne, mitkä mua ärsyttää, tai jotenkin. Joo, kun ei se mulle, niin kuin mun mielestä se vaikeus löytyy ainoastaan verrattuna muuhun musiikkiin. Niin. Tai verrattuna silleen opittuun popkulttuurin kaanoniin. Niin. Että sitten mun mielestä, että teillä kaikilla on niin pitkää taustaa musiikin kanssa ja sitten niin monen musiikin kanssa tekemistä, että kuinka tahansa monimutkaiseen tai niin kuin silleen yllättävään tai niin kuin mihin tahansa skeneen se niin kuin soundscape tai se äänimaisema menee, niin silti siinä on mun mielestä vähän semmoinen niin kuin tietyllä tavalla, että se kuuluu, että kaikki popmusiikin ymmärrys on siellä pohjalla ja sitten se on vähän niin kuin scramble, että se on niin kuin silleen sekoitettu tai just tämä niin kuin tämmöinen leikekirjamainen ajatus, että ne tunnistettavat kulttuurit ja kaikki muu on siellä. Ja sitten se, mikä kuuluu tässä, ja sitten en mä tiedä, onko se enemmän vai onko mä kiinnittänyt vaan enemmän huomiota siihen, mutta että mä jotenkin itse löydän enemmän popkulttuurista ja popmusiikista suoria tai epäsuoria viittauksia niin kuin vanhaan klassiseen musiikkiin tai klassisen musiikin niin kuin perinteisiin sävelkulkuihin ja kauneuden ajatukseen johonkin tällaiseen. Ja se on mun mielestä yksi niistä semmoista jotenkin keinoista, että kun niissä melodioissa on jotain semmoisia harmonioita tai asioita, joihin aivot on tottunut, niin sitten sitä pystytään rikkomaan aika paljonkin, että se pysyy siellä jossakin niin kuin sellaisen turvallisen tai niin kuin nopeasti koskettavan kehikossa. Joo, ja sitten tuntuu, että semmoinen joku, niin kuin mulla on ainakin tosi vahvasti ohjelmoitu sellainen niin kuin kuoromusasta tullut se joku harmonian taju tai joku, että miten asiat rakentuu, minkälaisista palasista. Esimerkiksi mun on tosi vaikea, jos mä sävellän asioita, niin mun on tosi hankala säveltää niinku suoraan sointuja. Mä en niinku semmosia palkkeja, missä olisi useampia ääniä, koska mä oon ollut vuosikaudet kuorossa niinku koulussa ja lukiossa ja lukion jälkeen. Ja sellaisessa kuoroharmoniassa kaikki koostuu niinku äänistä, yksittäisistä äänistä, mitkä tekee jotain asioita ja muodostaa semmoisen isomman kokonaisuuden. Niin sit mä huomaan, että jos on joku sointu kulku, vaikka kitaralla tehty, että siinä pärähtää käyntiin useampi ääni kerralla, ja sitten seuraavassa pärähtää ääni, niin kuin seuraavat äänet useampi kerralla, niin mä en hahmota sitä sellaisina sointupalkkeina, vaan mä hahmotan sen sieltä, niin kuin, että mitä yksittäiset kielet tekee. Ja sitten se tekee välillä niin kuin sellaisia twistejä siihen, että miten mä ajattelen jotkut soinnut verrattuna niihin tyyppeihin, jotka on vaikka soittanut bändeissä ja aloittanut kitaralla musanteon tai aloittanut jollain, en mä tiedä, klassisella pianonsoitolla tai jollain, tai vaikka rummoillakin, sekin on niin, niin eri tapa hahmottaa. Niin, lukea. Niin, lukea sitä musiikkia ja kuunnella, että mitä siellä tapahtuu. Niin mulla on niinku se on toisaalta siinä etu, että sit mä pystyn niinku ajattelemaan, että jos johonkin kohtaan tarvii vaikka jonkun kuljetuksen. Tää on tosi spesifi asia, mistä mä oon tosi spesifisti vähän ylpeä, mitä mä oon tehnyt, mutta kun siinä Uudella ruusut-levyllä on siinä Kumpa saisit musta kiinni -biisissä, siinä on semmoinen jousikuljetus. Tiri-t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 iri
Niin siitä mä oon jotenkin ihan kohtuuttoman ylpeä, että mä oon saanut keksittyä sellaisen. Mä en tiedä miksi, mutta se on... Ei, tämmönen... mutta sellaisissa kohdissa, mä siis pyöräilin eilen ja hoidin asioita, ja sitten mä kuuntelin koko päivän sitä levyä loopilla pyöräillessä. Ja sitten mä koin niinku upeita semmosia, Helsinki näyttää tältä tämän musiikin soidessa hetkiä. Mutta sitten niinku sieltä tuli paljon semmosia kohtia, jotka vaan silleen... pysäytti, pyörä onneksi jatkoi kulkua, mutta pysäytti mut siihen, että ha fuck, että joku on pysähtynyt miettimään ja tehnyt tämän kohan, että se niin kuin, siinä on niin paljon enemmän, ja siis tämä ei ole millään tavalla arvottava tai kriittinen niin kuin kannanotto mitään vastaan, mä tykkään välillä maailman tyhmimmästä räpistä tai maailman tyhmimmästä konemusiikista tai mistä tahansa, jos ei kyllä tapahdu. Kyllä välillä tarvii olla tosi, välillä simppelit osaset toimii. Parhaiten. Just näin, ja siis kaikelle on käyttöä ja on kokonaisia levyjä, jos on lähes niin kuin kolmea soundia, ja mä tykkään kuunnella sitä. Mutta tässä mua niin kuin, muun tarttu tosi paljon se, että tuolla niin kuin tämän kokonaisuuden toisella puolella on ihmisiä, jotka kuuntelee jokaista sekuntia mun kanssa ja haluaa tehdä siihen asioita, ja sitten, että tämä kohta voisi mennä suoraan tästä tonne, mutta tämä onkin viety tätä kautta ja kaikki se. Ja se niin kuin tekemisen... tai luomisen meininki on jotenkin silleen valtavasti läsnä. Mm. Kuinka paljon teoreettisesti koulutettu sä oot? Aika vähän. Että mä en ole suorittanut mitään siis niinku, niitä virallisia merkintöjä. Mm. Ja mä tiedän about, onko se 1/3 asiat, ehkä vähän sinne niinku 2/3 puolelle. Mutta sit mä oon niinku tehnyt ja kuunnellut. Vaan. Ja onko sulle edelleen, kun sä teet asioita tai sävellät asioita, niin onko siellä tapoja ja niinku sellaisia työkaluja, jotka sä oot vaan itse löytänyt itselle sopivaksi? No tavallaan on myös sellaisia, kyllä mä osaan lukea nuotteja kyllä ja niinku osaan kirjoittaa asioita ylös nuoteilla, mutta mä en ole siinä ihan niin taitava, niin se ei tule niin helposti, niin sit mä saatan välillä tehdä sellaisia niinku silleen vähän hankalampia nuotinnuksia, että jos mulla on joku melodia, mikä menee tietyllä tavalla, niin mä saatan vaikka sanojen päälle niin kuin piirtää sellaisen viivan, että missä se, että meneekö se ylös vai alas, ja meneekö se paljon ylös vai vähän, tai silleen, että... Kelle sä joudut nuotittamaan? Itselleni siis. Niin just, en niin kuin kellekään, en ole koskaan tarvinnut sitä taitoa silleen, että joku olisi pyytänyt multa jotain. Eli sä vähän niin kuin piirrät itsellesi talteen ennen kuin sä meet poikien kanssa studiolle tai jotain muuta leikkimään ja sä haluat, tai vaikka että sä nauhoitat itse demoja tai jotain. Joo, ne on niin kuin lähinnä siksi, että jos mä meinaan unohtaa, jos mä meinaan unohtaa jonkun niin kuin rytmityksen jostain lainista tai jos mä meinaan, tai että jos mä mielestäni keksin tosi hyvän ja mä haluan lukottaa sen ja mä en pysty vaikka demottaa sitä mihinkään sanelimeen. Joskus on ollut sellaisia tilanteita, että ei vaikka ole jotenkin kännykkää missään, mutta mä haluan silti laittaa itselleni ylös. Tai että jos mulla on niinku tulos joku keikka, missä mun pitää laulaa joku asia, joka ei ole mun säveltämä, vaan mun pitää niinku vaan muistaa, että tälle, että joku toinen on halunnut sen, että mä laulan, ja sit se ei tunnu niin, kuin niin luontevalta, että mä muistaisin sen saman tien ulkoa, mut haluan sen jotenkin niin kuin ankkuroida, niin sit sellaiset visuaaliset asiat niin kuin auttaa mua siinä, että jotenkin ankkuroi sen jonkun kokemuksen, ja sitä kautta niin kuin muistaa paremmin. Samalla tavalla kuin jotkut liikkeet kanssa, että sit mä huomaan, että mulla niin kuin... jos mä vedän livenä tosi usein jotain biisejä, niin sit niihin alkaa pikkuhiljaa lukittua joku semmoinen koreografia, millä mä vaan niinku muistan ne sanat. Joo. Että siellä on niinku joku, jossain kohtaa saattaa tulla vaikka, että jos mulla on mikki näin, niin sitten käsi käy silleen tuolla. Mm. Ja sit se on jotenkin tärkeä siihen kohtaan, ja sen kautta mä muistan, että se tarkoittaa se sitä sinne. Sanaa. Niin, joo. Tai joku... sellainen, että mä tavallaan haen sen, ne lyriikat kanssa niin kuin sillä tietyllä jollain liikkeellä. Ne ei ole todellakaan mitään isoja tai näyttäviä tai mitenkään ei perustu, en mä myöskään ole koskaan niin kuin tanssinut tai silleen tehnyt mitään fyysistä elämässäni juurikaan ennen tyyliin tätä vuotta. Niin sitten ne on vaan sellaisia jotenkin
muistisääntöjä, mitkä mä oon huomannut, että auttaa. Ja että jos niitä opiskelisi jossain, en mä tiedä, musaopistossa tai jossain, niin näille olisi varmaan nimiä näille asioille, mitä tulee tehneeksi ja jotenkin jotain käsitteitä ja koulukuntia ja sellaisia teorioita, että mä veikkaan, että joku on ehkä tutkinutkin tällaisia asioita, mutta... Kun se, mikä mua kiehtoo tuossa kaikessa ja ehkä just ton kaltaisessa ajattelussa ja ton kaltaisessa niin kuin toimintamalleissa on se, että ottamatta kantaa, kuinka paljon se pätee teihin, mutta että teidän niin kuin musiikissa kuuluu mulle tosi paljon se sanan amatööri, niin kuin oikea merkitys tai se alkuperäinen merkitys, että siitähän on tullut meille sellainen pilkkasana, niin. Mutta että latinankielinen alkusanahan tarkoittaa rakastajaa ja sitä, että se tarkoittaa sitä, että se ei ole niin kuin opittua tai opetettua tai sitä, että sun täytyy tehdä jotain, vaan se tulee niinku kiinnostuksesta asiaa kohtaan. Ja sitten mä ajattelen, että sitä käytetään niinku vaan voimavarana meidän modernissa yhteiskunnassa ihan liian vähän, koska tää on niinku silleen mennyt aika teknokratiaksi tai sillä tavalla, että ihmiset, jotka tietävät, joilla on validaatio tekemiseen, saavat tehdä. Niin sitten, että teidän musiikissa tuntuu, että siellä on tosi paljon asioita ja selkeästi siinä kuuluu, että te olette niin taitavia muusikoita, että esiin niinku että kyllä siinä tiedetään, mitä tehdään, mutta että ne valinnat ja lähestymistavat kuulostaa sellaiselta, että siinä uskalletaan seurata jotain intuitiota, ei sitä, miten asioita pitää tehdä. Siltä se kyllä tuntuukin. Tai se tuntuu tosi merkitykselliseltä. Ja musta tuntuu, se välillä niinku, se on upeeta, miten eri lailla niinku samoja asioita voi kuulla ja hahmottaa niinku saman bändinkin sisällä, koska meillä on... Niinku, meillä on tosi eri, niin kuin, eri tavat, millä me ollaan tultu siihen musiikin äärelle tavallaan. Että kaikki, no Miikka on tehnyt diskojen kanssa keikkaa yli 20 vuotta. Ja se soittanut niin kuin, kuitenkin silleen verrattain raskasta. Tai, joo. Niin kuin, joo. Sellaista, niin kuin, että se on suuremman osan elämästään ollut keikkaileva, esiintyvä rockmuusikko ja niin kuin bändin liidihahmo, kuin mitä se ei ole ollut. Se on musta aika niin kuin hurja ajatus niin ja tosi ihanaa. Ja sit se on, se on upeeta, että sillä on ihan mieletön niin kuin sävellysaivo ja sovitusaivo ja se kuulee tosi hyviä kaikki soundi ja rytmiratkaisuja ja keksii ihan käsittämättömän hyviä melodioita ja sanoja ja se on niinku ihan supermusikaalinen tyyppi. Ja sit saattaa olla joku hetki, että Samuli vaikka jossain treeneissä viritti kitaraa ja se pyysi Miikkaa, että soita E sieltä kiipparista. Miikka katsoo sitä kiipparia. Ja sit Samuli kysyy uudestaan, että nyt soita E, mä viritän tämän kitaran, ja sitten Miikka, mistä mä tiedän, mikä näistä on joku E? En mä tiedä. Sitten se jotenkin se lämmitti mua se ajatus niin paljon, koska ei niillä tavallaan joissain asioissa sillä teorialla ei tee loppujen lopuksi ihan kauheasti. Et se on upeata, jos joku tietää kaikkien asioiden nimet, ja se on myös tosi kiinnostavaa, ja se auttaa myös siinä niinku soittamisen opettelussa, jos haluaa niinku soittaa olemassa olevia biisejä ja niinku soittaa ne mahdollisimman hyvin, niin siellähän on kaikki ne niinku, että kaikki sellaiset niinku tulkintaohjeetkin joillekin nuoteille, että siellä on niinku tässä kohdassa rauhallisesti ja tässä kohdassa legato ja lento ja joku staccato ja sitten että kaikki on niinku kaikki on tavallaan valmiiksi annettu se informaatio, musta sekin on tosi upeeta, että sen pystyy oikeasti jonkun keksimän asian, mikä on säveliä ja musiikkia, että sen pystyy kirjoittaa dataksi, jonka pystyy toistaa jossain toisessa ajassa ja toisessa kulttuurissa niin kuin samalla tavalla. Niin musta se on myös tosi hienoa. Mutta sitä ei tarvii niin kuin siinä vaiheessa, kun sitä tekee, sitä jotain musiikkia, että siinä ei tarvii kuin korvat periaatteessa. Että ei se niinku
eikä aina niitäkään, että välillä voi ottaa vaan sellaisia visuaalisiakin palkkeja sieltä, että tässä on varmaan hyvä sointu ja tos, joo, kuulostaa ihan jees. Ja sit niinku, tai että se on niin sellaista, sellainen vapaa leikkimisalusta se musiikin tekeminen. Mutta kun toi just toi niinku tietyllä tavalla sen ylitsevuotavan teknisen tai teoreettisen osaamisen puute lainausmerkeissä tai sen, että se ei ole läsnä siinä tekemisessä, niin kuin musta tuntuu, että se on niin kuin meille äärimmäisen tärkeää uuden synnyttämisessä. Mm. Että jos ihmisellä on se kaikki teoria tiedossa, niin musta tuntuu, että sen on helpompi jäädä niiden hyvien asioiden tai hyväksi todettujen asioiden sisälle. Että jos ihminen ei tiedä, niin se ei myöskään tiedä, mitä ei saa tehdä, ja sitten se antaa sille enemmän ja enemmän tilaa mennä niihin paikkoihin, mihin ei ole ehkä menty. Se on just vähän sama kuin siinä, että jos kuulee jotain, niin defenssit vaan alas ja silleen ei luota siihen, että on joskus päättänyt, että mä en tykkää tästä, vaan hyväksyy vaan sen, että täältä tulee nyt informaatiota mua kohti ja mä en vielä voi tietää, onko se hyvää vai huonoa, vaan mä nyt, niin kun, nyt rauhoitutaan sen äärelle ja otetaan selvää. Niin sitten siinä on ehkä vähän sama, että aivot syöttää kaikkea. Niin kuin informaatiota, jotain uusia melodioita ja tapoja ilmaista asioita, ja jos ei siinä ole sitä defenssiä, että tämä on nyt niin kuin, tämä on oikein tehty, tämä on jonkun oikean tavan mukaan toteutettu, tai tämä on jotenkin nyt, niin kuin, tämä on nyt väärin, että ei tälleen voi tehdä, tai että sä soitat vasemmalla kädellä tuolta, ja samalla jotain ei noin voi tehdä, niin sitten se tavallaan se rajaa, se rajaa kaiken väärän ulkopuolelle siitä tekemisestä, ja sitten siellä saattaisi olla vaikka mitä jotain hyvää. Nyt kun ei ole nähnyt tuota livenä, eikä kaikkea pysty kuulemaan tuosta, niin tuossa uudella levyllä, niin laulaako siinä muutkin nyt miesääniä kuin Miikka? Alpo laulaa kans. Joo. Viime levyllä taisi olla silleen, että Alpo laulo sen iltoja pitkin, Miikka laulo Sudensuus, mä en muista enää ekan levyn biisiä, mutta oli niinku, joka tapauksessa mulla oli semmoinen leijonan osa kuitenkin niistä vokaaleista. Ja nyt se meni vähän niinku tasaisemmin, koska Miikalta tuli tosi hyviä tekstejä muutamaan aihioon. Ja sitten ei me niitä silleen etukäteen päätetä, että kuka laulaa minkäkin verran, mutta sitten kun tuli niin hyviä jotain ideoita, Miikka lauloi jotkut demolaulut silleen, maailman herkimmin, tai silleen, vaikka se illalla kappale, niin siihen oli jotkut Miikan mallailemat tekstipätkät. Siinä taisi olla meidän sen sanottaja Lauri Levolan sanotuksia. Ja sitten Miikka niin kuin demotti ne, mutta se kuulosti niin hyvältä, että sitten me päädyttiin siihen, että ei tätä voi kukaan muulla olla. Että tämä nyt niin kuin, tämä resonoi meissä kaikissa nyt jotenkin niin paljon, että ei voi vaihtaa. Ja sitten se on hassu, että niillä on kuitenkin Miikalla ja Alpolla tosi eri soundit, niin kuin eri puhesoundi ja eri laulusoundi, mutta niitä ei aina silti erota. Joo, ja se niin kuin, tosi irrallinen huomio, mutta musta tuntuu, että tällä levyllä miesvokaalit oli paljon vähemmän rockvokaaleita kuin ne oli edellisellä levyllä, että ne oli just silleen jotenkin pehmentynyt ja mennyt ehkä silleen runollisemmaksi ja jotain sellaista, ja sitten se niin kuin ehkä kuilu sun äänen ja sen niin kuin miesäänen välillä pieneni myös sitä myötä. Se tuntuu jotenkin, että se on niin kuin, tällä tokan levyllä on paljon yhtenäisempi se niin kuin sekä se soundimaailma biisien kesken, että musta tuntuu, että soundimaailma sit niinku myös meidän laulujen kesken jotenkin, että ne silleen... Älä huoli. Mä en osaa tätä hommaa. Tämä on vaan huonosti rakennettu studio. Ne jotenkin silleen niinku menee sellaista samaa, samaa polkua tavallaan. Ne kulkee ruusut metsässä molemmat. Jep, kyllä. Mä kirjoitin eilen Instagramiin, kun mä fiilistelin tuota levyä, niin mä kirjoitin tähän, että suomen kieli on onnekas, kun sillä on ruusut. Ja sitten jo... Kaksi tai kolme ihmistä lähetti mulle viestiä ja fiilisteli sitä niin kuin tekstien näkökulmasta.
Siis mä olin silleen, että ahaa, että en mä tarkoittanut ollenkaan sitä, että, niin kuin, että joo, mä oon samaa mieltä, että, niin kuin, että myös suomen kielen käytössä ja niin kuin silleen runon tai tekstin tuottamisajatuksella joo, mutta enemmän mulle se on se, että me ollaan näin pieni kielialue ja näin pieni kieli, niin musta on saatanan siistiä, että meidän kielellä tehdään noin outoa tai noin niin kuin silleen rikkoutunutta tai johonkin uusiin suuntaan menevää musiikkia, että jotenkin tuntuu, että se olisi vaan isompien kielien etuoikeus, mm. koska se on kuitenkin niin monesta kohtaa niin outoa tai niin silleen outoon liitetään monesti negatiivisia. Mä en tarkoita outoa, vaan siis niin kuin just uutta tai sitä niin kuin ei popkulttuurin genrerajoja, vaan yleisesti musiikin genrerajoja rikkovaa, että siellä on niinku selkeästi kohtia, jotka voisi irrotettuna olla silleen niinku modernia klassista musiikkia tai taidemusiikkia tai jotain, ja sitten on kohtia, jotka on silleen ihan tanssimusiikkia ja kaikkea, niin se pienellä alueella ja pienellä markkinalla ja muuta, niin semmoinen jotenkin niin kuin turvallisuushakuisuus ja niin kuin kaikki kun kohderyhmät on niin paljon pienempiä, niin se on niin paljon pelottavampaa tehdä monenlaista. Niin se tuntuu niin jotenkin isolta, että jotenkin meillä on näin pienellä alueella tai näin pienessä markkinassa tommonen. Tai kyllä se toisaalta tekee myös ehkä ylpeäksi jollain tavalla suomalaisesta kulttuurista, että meiltä löytyy kysyntää tarpeeksi tuollaiselle musiikille, että te voitte soittaa silleen festarikeikkoja niinä vuosina, kun niitä voi soittaa. Jep. Niin, te olitte viikonloppuna niin kuin vuoden about ainoalla keikalla. Joo, meillä oli Oulussa hyvä myös, että jos on yksi ainoa festarikeikka, niin sitten ajetaan Ouluun. Totta kai. Niin, että saa sen kokemuksen. Jep, kyllä, kun festarikesä silleen yhdessä viikonlopussa. Mutta se oli vaan, se oli niin kivaa, se meni niin hyvin. Ja mä jotenkin yllätyin siitä tosi paljon, että kun, tai toki levyhän on ollut jo monta kuukautta ulkona, mutta kun ei ole päässyt kokemaan sellaista jotain tunnetason sellaista vastetta, mitä yleensä keikoista saa, että ihmiset on siellä paikalla ja niin kuin näkee vähän, että pystyy tunnustelemaan, että onko ne tajunnut tai onko ne ottanut sen jotenkin omakseen sen levyn. Niin sitten tuolla keikalla, että ihmiset laulo meidän uuden levyn biisejä vaikka ihan täpöllä mukana tai jotenkin fiilisteli, kun joku lähti joku intro johonkin uuden levyn biisiin, niin sit, en mä tiedä, mulla tuli niin semmonen lämpö siitä. Ja samalla just sellainen, että olipa siistiä, olipa jännittävää nähdä niin monta ihmistä yhdessä paikassa samaan aikaan ja silleen vähän kuumottavaa se. Ja samalla vähän semmonen, että kun näitä olisi voinut olla niin monta tänä kesänä. Mutta ei sille ei mahda minkään. Ja sitten mieluummin, niinku, mieluummin yksi tämmöinen, että saa vähän semmoisen pienen jonkun toivon fiiliksen itselle. Mieluummin yksi kuin ei ollenkaan, mutta myös mieluummin yksi kuin tosi monta tällaisessa tilanteessa, missä se olisi tosi vastuutonta ja, niinku, ja riskaabelia, onko se sana on. Kuinka paljon teidän keikkaset oli nyt niin kuin uutta ja vanhaa levyä? Se oli, olisikohan se ollut niin kuin ehkä 60-40 tai 55-45 niin kuin uuden puolella. Vähän enemmän. Uutta. Joo. Ja. Ja kaikki biisejä me ei saatu vielä ohjelmoitua, mutta aika iso osa. Se oli kivaa, että oli pakko jättää jotain hyviä vanhoja biisejä pois. Se jotenkin tuntuu kivalta, että on semmoinen, niin kuin, on liian paljon hyvää, mistä valita. Joo, mä fiilistelin jotenkin sitä kuunnellessa sitä, että kun tämä tilanne rauhoittuu, tai jos se ikinä rauhoittuu, niin että jos te pääsisitte sitten joskus tyyliin niin kuin vuoden tai puolen vuoden päästä levyn julkaisusta, niin kuin sit vasta oikeasti tekemään sen levykiertueen tai soittaa sitä niin kuin muutamia kertoja, niin se voisi olla tosi siistiä, että se on kerennyt vaan silleen nukkua jonkun aikaa tai olla silleen, ja sitten yhtäkkiä ihmistä, nyt mä vasta pääsen kokemaan tämän tällaisena. Ja se tavallaan niin kuin tohon musaan se sopii semmoinen, että siinä vaiheessa, kun sen kuulee, niin se on ehtinyt muodostua joksikus sellaiseksi, minkä tavallaan on jo vähän unohtanut, mutta mistä on tykännyt joskus tosi paljon. Mä en osaa selittää sitä, mutta kaikelle, niin kuin,
kaikille uudelle musallehan se ei toimi yhtään. Mm. Että tosi moni semmoinen joku popmusahan on sellaista, että sit kun sen kuulee kerran, niin on sillä, että jee, ja siitä voi innostua hetkeksi ja olla sillä täysin mukana, oi vitsi, mä haluan nähdä tämän keikalla, ja sit kun ehtii kulua joku pari kuukautta, niin sit on sillä, että mikä tässä nyt oikein kuuntelee uudestaan, ja eihän tää lähde ollenkaan, ja miten tää oli jotenkin niin, miksi mä olin tästä niin fiiliksissä. Niin sit musta tuntuu, että meidän musa vaan hyötyy sellaisesta epämääräisestä jostain vähän niin kuin nostalgiatunteesta tai sellaisesta takaraivossa pieni semmoinen, että miksi mä tunnen nämä biisit, miksi mä tiedän mihin tää on menossa, tai jotenkin semmoinen outo tuttuuden ja vierauden yhdistelmä, niin se vaan sopii meidän siihen maailmaan. Joo, ja just ehkä tota efektiä tai tota niin kuin sille jotenkin psykologista fiilistä mä ajattelin siinä, että jos siihen pääsee niin kuin muodostua silleen kuukausien kuilu tai vaikka no, siis pitkän ajan kuilu kuitenkin siihen levyn kuulemisen ja sen tutustumisen ja sitten livenä kuulemisen, että se on voinut vähän jo unohtua. Mm. Ja sitten yhtäkkiä huomaakin, että mä tiedän tätä enemmän kuin mä luulin tietäväni. Ja jep. Kaikki niin kuin sellaiset tasot. Jep. Niin se tuntuu tosi kiehtovalta. Nostalgia jostain uudesta asiasta. Niin, joo. Sillä on varmaan japanin kielessä joku sana. Vois kuvitella. Mä oon koittanut opetella vähän japania. Mitä sä oot löytänyt? Mä oon löytänyt Duolingo-appin. Aa, joo. Mutta siis mä en oo yhtään hyvä siinä, mutta mä en muistanut, miten paljon mä saan iloa ja onnellisuutta siitä, että mä opin jotain uutta. Niin kuin, että mä saan niin kuin nipun avaimia johonkin tilanteisiin ja kieleen. Että mä tiedän vaikka tuolle lasille joku 6-7 eri kielellä jonkun sanan, niin siis se on niin miellyttävä tunne. Ja sit mä olin ehtinyt unohtaa sen ihan täysin, ja nyt mä latasin sen appin vaan ja ajattelin kikkailla itselleni jotain japanin silleen vähän niin kuin virkistää sitä, kun mä joskus kävin jossain tunneilla, ja nyt mä hurahdin siihen ihan jotenkin silleen täysin, ja sitten kun tuli joku en mä tiedä, jossain meemissä oli joku semmoinen mangaruutu, missä joku hahmo oli näin. Ja sit sille oli ajatuskupla, missä luki joku 2 merkkiä. Ja sit mä tajusin sen. Wow. Mä tajusin, että sillä on kylmä. Ja sit mä olin sillä, että mitä? Wow. Mä saan lukea jonkun yhden tämmöisen merkin. Sit se oli jotenkin riemastuttavaa. Avaimista puheen ollen, onks avaimet avaa ovi klipseviittaus? Onko se keys open door? Joo. Joo, on. Joo. Sitten se on. Joo. Mutta hyvä, kun tämäkin on semmoinen, että mä oon kuunnellut sen biisin pari kertaa, ja sitten ne on ollut, vaikka noin muut on ollut niin silleen, joo, tämä, ja sitten mä oon, okei, yes, tosi hyvä. Ja siis kuulijoille, jotka ei tiedä, niin Klipse on Pusha T:n ja Malisen vanha räppibändi, ja sitten se laini on Farrellin tuottamalta Klipse-levyltä, joka on tosi tosi hyvä, joka on joskus ehkä 2006-2008, ja silleen tosi räppibiisi, ja sitten kun se tuli, oliko se eka sinkku tai toka sinkku? Eka. Mä olin jotenkin ihan tosi fiiliksissä, ja sitten mä vaan postasin sen biisin, ja sitten mä laitoin Keys Open Doors -biisin, niin kun laitoin ne peräkkäin Instagramiin, ja sitten Miikka tai Samuli lähetti mulle viestiä, että Siellä on löydetty. Tuohon oppimiseen ja japaniin liittyen, niin mulla on ollut jotenkin musiikillisesti nyt ihan tajunnan räjäyttävät 4-5 viikkoa, kun mä aloin ensin, mä oon kuunnellut jatsia viime vuoden aikana aika paljon, sitten mä aloin löytää jotakin japani jatsijuttuja, mutta sitten mun YouTube sai jotenkin mun kiinnostuksesta kiinni, ja se alkoi soittamaan mulle, tai tarjoamaan mulle japanilaisia niin kuin 70- ja 80-luvun pitkäsoittoja kaikesta maailman musiikista, niin kuin Japanissa tehdystä musiikista. Ja siis mä oon löytänyt niin uskomattoman paljon niin kaunista musiikkia, jota mä en ikinä tiennyt olevan olemassa. Hyvä algoritmi. Siis ihan sairaan hyvä algoritmi. Ja nyt mä aloitan joka aamu sillä tavalla, että mä laitan kahvit tippumaan, ja sit mä avaan tuosta mun telkkarista YouTuben, ja sit mä lähden vaan selaan ja eka japanin levy, mitä se tarjoaa, mä laitan se soimaan. Ja mä oon löytänyt niin useita, upeita kaikkea meditaatiomusiikkia, japanin jatsia, japanin elokuvamusiikkia, citypoppia ja kaikkea. Ja siis niinku,
se on ollut ehkä just vaan muistutus siitä, että älä yritä hallita omaa niin kuin referenssien tai musiikin maailman löytämistä, vaan anna jonkun muun välillä häiritä sitä, että niitä niin kuin voi tulla jostain muualta. Ja sitten tässä on itse niin kuin jotenkin tottunut siihen maailmaan ja niihin, siihen musiikkiin niin paljon, että sitten mulla on soidut täällä joku, ja sitten joku kaveri on tullut kylään, ja sitten se on ollut 10 minuutin päästä, että mitäs vittua sä kuuntelet? Että täällä kuuluu vaan jotain avaruusääniä, että mitä tää on. Mutta että se, niin kuin, kun siinä, ja sama kyllä tapahtui edellisen levyn kuuntelemisessa, mutta myös monissa muissa sun tekemisissä asioissa, The Hearing-jutuissa ja Find That We Fall on mulle silleen hauska, että mä en tiedä muista, että se oli Trendin velilehti. Joo. Se miesten lehti silloin, tai miesten lehti, jota ei myyty Kelmuissa, niin silloin 2006-2007-2008, niin mä olin AD-nä siellä. Ja sitten silloin tehtiin teistä oli artikkeli, mä oon taittanut sen artikkelin, niin sitten mä oon tiennyt Find That We Fall -yhtyön jotenkin silleen tosi kauan aikaa sitten, ja vähän niin kuin sun tekemisiä, ja sitten seurannut sitä, mutta et se, mikä mua niin kuin, mikä tuntuu äärimmäisen tärkeältä ja inspiroivalta, mutta myös jotenkin silleen, että mä haluan ymmärtää paremmin sitä, että miten sä oot ajautunut siihen paikkoihin, että jos katsoo vaikka nyt tota uutta Ruusut-levyä, johon vaikuttaa tietenkin monien muiden ihmisten referenssit myös, mutta se tuntuu niin arvokkaalta just siinä, että se uskaltaa tapahtua siellä jotenkin siellä amatööriyden ja sen en tiedä mitä teen kehikossa ja nyt kokeillaan ja siitä syntyy asioita. Niin esimerkiksi melodiat, onko ne jotain, mitkä tulee sulle, että sä alat yhtäkkiä hyräilemään vai sävellät sä biisiä silleen, että sä istut jonkun kiippari ääreen ja mäpäs yritän löytää melodian? Kyllä se on vähän ehkä kombo noista molemmista, että sitten ekan levyn kohdalla musta tuntui, että mä olin jotenkin sellaisessa virittyneemmässä tilassa niin kuin, vastaanottamaan asioita. Niin, vastaanottamaan niin kuin omia sellaisia jotain ideoita. Ja musta tuntuu, että siinä niin kuin ne melodiat tuli aika pitkälti kaikki silleen, että meillä oli jotkut sessiot joko Alpon silloisella treeniksellä Tampereella tai Samulin silloisella treeniksellä Seinäjoella. Ja sitten muut oli siellä soittotilassa ja mä menin käytävään. Ja tulin takas sieltä jonkun melodian kanssa ja sitten kaikki oli sillä wow, mitä? Minkä melodian sä muistat sieltä käytävästä, että se on ainakin tullut sieltä? No ainakin Käärmeen sisällä tuli ja sitten Toyota Celica oli myös molemmat sellaisia, että niin kuin, et mä oon siellä vartin yksin ja sitten tuun takas jonkun silleen. Tässä olisi mistä tämmönen Toyota Celica -hukki tuli? Se oli meidän ekan levy ainoa joku kirjallisuusviittaus. Mä haluaisin sanoa, se oli Miikan joku, ehkä toi, kuka se on se, onko se Dandelillo? Joo, ehkä. Joo, Dondelillo. Dondelillo, joo, ehkä. Joo. Musta tuntuu, että sen jossain kirjassa White oli Noise. Ehkä jossain kirjassa oli semmoinen kohta, missä perhe pakenee jostain. Ja sitten se isä jotenkin katsoo, kun sen joku lapsi nukkuu ja vaan hourii silleen unessa jotain. Toyota Celica, Toyota Celica. Ja silleen toistelee sitä koko ajan sitä sanaa. Ja sitten se Miikasta tuntui maailman jotenkin upeimmalta ajatukselta, että sen ottaisi tavallaan johonkin biisiin, koska se on niin absurdi asia toistella. Ja se oli sitten. Mutta se voi olla, että se ei ole just toi kirja tai kirjailija, koska mä en yleensä ikinä muista kenenkään kirjailijoiden tai tekijöiden tai biisien tai leffojen nimiä. Se on vähän niin kuin ne vaan kaikki sekoittuu tuonne yhdeksi. Ne vaan kerääntyy referenssikirjastoon. Jep, mikä on vähän huono ehkä välillä. Eikä ole. Mutta jostain kirjasta se oli. Joo. Viittaus. Mä muistan Sidewaysissa, onko sitten nyt julkaisusta 2 vai 3 vuotta? 2018 tuli se eka. Niin just, eli 2018 Sidewaysissa. Mä olin kattoon teidän keikkaa. Eka keikka. Niin just. Ja silloin oli tullut jo jotain sinkkuja ehkä. Mutta levy ei ollut tullut. Ja sitten mä kuuntelin sitä meidän yhteisten ystävien kanssa, jotka oli kuullut sitä levyä. Joo. Ja sitten kun Toyota Celica alkoi soimaan, niin sitten ne opetti sen mulle ennen kuin se tuli.
niin kuin, ennen kuin se kertsi tuli, niin ne opetti mulle, mitä siinä kertsissä tapahtuu. Hyvä. Ja sitten mä kuulin elämäni eka kertaa biisin, josta mä olin ihan vitun fiiliksissä, ja mä pystyin laulamaan kertsiä mukana. Ja hyvä. Se oli jotenkin tosi tosi päräyttävä fiilis, että mä en ole ikinä ennen kokenut sitä, että joku biisi, jota mä en ole ikinä ennen kuullut, tuntuu mulle niin tutulta. Jep. Ja sitten mä luuppasin sitä tosi pitkään. Ihanaa, koska toikin voisi olla silleen vähän jotenkin, tai tonkin voisi kokea silleen negatiivisena asiana, että joku tulee eka kertaa ja sitten aa, mä tiedän miten tää. Tai silleen, mut sit ihanaa, että se osuu siihen sellaiseen spotspottiin. Joo, ja sitten kaikessa yksinkertaisuudessaan se niinku chantti melkein, mikä siinä on, niin se tuntuu kestävän ihan tosi tosi hyviä aikaa. Et edelleen, kun se tulee mulle jostain suflella, niin sit mä aina tuun sit tosi hyvälle mielelle. Hyvä. Yksi semmoinen niinku ruusujen tekemisessä, tai ruusien ehkä siinä niinku jotenkin kontekstin tai tekstimaailman ydinmehussa on joku semmoinen niinku, mä en tiedä, se ei ole ehkä oikea tulkinta, mutta se on semmoinen paikka, jossa mulle se on resonoinut tosi paljon. Ruusien kuuntelu on, mä en tiedä, saat sä kiinni, jos mä sanon, uuden ihmisen tapaamiseen tai ihastumiseen liittyvä haikeus. Joo. Ja niin kuin mä koen sitä tosi paljon siellä sisällössä. Joo. Et siinä on niin kuin sellaista, että joku ihminen tai sen kohtaaminen tuntuu niin jotenkin silleen ihanalta tai inspiroivalta tai maailmaa avaavalta, että se samalla pitää sen niin kuin sivulauseen siitä, että tämä on mahdotonta tai tämä ei voi olla. Tai tämä on rajallista. Niin, tämä on rajallista, tämä ei voi olla ikuista, tässä on niin kuin jotain sellaista. Ja sitten kun mulle itselle se on viime vuosina kääntynyt siihen, että mä oon ajatellut koko ajan enemmän sitä, että jokainen ihmiskohtaaminen on niin kuin niin arvokas tapahtuessaan, että mä en jotenkin enää, tai ainakaan tällä hetkellä toistaiseksi mä en saa sitä kiinni, että sen jonkun ihmiskohtaamisen loppuminen muuttuisi isommaksi asiaksi kuin siitä saatu riemu. Mm. Ja se, että vaikka siellä, niin kuin, että mä voin kuvitella, että ruusia kuunnellaan myös niin kuin erojen yhteydessä tai jätetyksi tulemisen yhteydessä tai jotenkin muuta, niin mulle, mä en tiedä sitten, että kuinka paljon se liittyy siihen niin kuin musiikkiin laajemmin, mutta että sieltä tuntuu sitä niin kuin voimannuttavaa riemua siitä jotenkin uuden ihmisen kohtaamisesta tai muusta, joka ylittää sen tiedon siitä, että tämä on rajallista. Mm. Kyllä se on niin kuin just se haikeuden ja ilon se joku leikkauskohta, niin se on mulle ihan rajattoman inspiroiva olotila tai semmoinen joku pieni raasto koko ajan. niin kuin, se, en mä tiedä, kyllä mä sellaista niin kuin haen myös ja samalla koitan myös vältellä, koska se on sellaista pahimmillaan aika tuhoisaakin semmoinen, että koko ajan jotenkin haluaa olla jossain sellaisessa tunteen palossa tai jossain niin kuin sellaisessa ihan maxed out tunne sellaisessa niin kuin vyöryssä, niin vaikka se on tosi inspiroiva, niin kyllä mä sitä niin kuin koitan myös vähän suitsia omassa elämässä, ettei se niin kuin, että mä oon jotenkin kontrollissa siinä, eikä se tunne. Mutta just se nimenomaan se sellainen, mä jotenkin mietin aina ne ihmisten polut sellaisena, että kaikki on vähän niin kuin liikettä, mutta varsinkin sellainen ihmisten kohtaaminen ja oleminen, niin mulle se, että ihmiset elää niiden omaa elämäänsä, sitten ne kohtaa ja niiden polut menee silleen yhtä matkaa jotenkin, tai on jossain sellaisessa vetovoimassa toisiinsa nähden, ja sitten ne erkanee jossain vaiheessa väistämättä. Niin se on mulle todella, todella kaunis ajatus, ja se, että ehkä se on myös jotain sellaista, että on käsitellyt jotain sellaista luopumisen kipua tai just jotain elämässä jätetyksi tulemisen semmoista, tai että on sattunut joskus elämässä, niin sit sitä on halunnut jotenkin järkeistää sillä, että ainakin se oli tosi kaunista se, mitä siinä tapahtui, ei välttämättä, että mitä siitä jotenkin jäi käteen, mutta se, että se on arvokasta se, että asioilla on alku ja keskikohta ja loppu,
että kaikilla on väistämättä ne, mikään ei tule niinku kestää ikuisesti, ees mitkään silleen maanmuodostumat ei ole ikuisesti olemassa, ja ees mikään maailmankaikkeus ei ole ikuisesti olemassa, niin se jotenkin se silleen se luo mulle, tai tuo mulle lohtua tosi usein, että kaikki, tai jotenkin se on ok mulle inspiroitua jostain niin lyhytaikaisesta kuin ihmiselämät ja ihmistarinat ja sellaiset niin kuin upeat tyypit ja joku semmoinen hetkellinen kauneus. Että sitten se vaan niin kuin, siihen pitää jossain määrin niin kuin asettaa itselleen jotkut rajat, että kuinka paljon sellaista jotain hyvää mä voin ottaa vastaan ilman, että se vahingoittaa jonkun toisen. Tai sille, että ihan perus jossain ihmissuhdekontekstissa, että vaikka mä kuinka inspiroituisin jostain toisesta henkilöstä, niin jos se ei ole tavallaan sovittu sille ihmiselle, kenen kanssa mä silloin oon, niin jos se ei ole semmoinen yhteinen sopimus, niin sit se voi satuttaa se, että mä otan sitä vastaan, sitä jotenkin rakkautta, niin sit se pitää niinku vaan semmoset, samalla kun mulla on semmoinen kosminen mittakaava mielessä, niin se pitää pitää mielessä myös, että mulla on tää arkitodellisuus, missä ihmiset niinku on tekemisissä toistensa kanssa ja on jotenkin niinku suhteessa toisiinsa. Ja just se, että se tää liike, missä mennään niinku yhtä matkaa, niin se voi olla tosi vaikea yhdistää, jos sinne tuleekin niinku useampia niitä liikkeitä yhtäkkiä siihen. Niin sitten se voi olla, että joku etääntyykin siitä tilanteesta ja jotenkin, no, se on sellaista tasapainottelua, mutta se on silti mun mielestä niinku asiana ihan äärettömän kiinnostava ja kaunis, ja tuntuu, että sellaiselle mä niinku elän, että ihmiset jotenkin, ihmisten polut risteää ja on hetken yhdessä tai pidempäänkin voi olla niinku vuosikymmeniä ja sitten ne lopulta jostain syystä erkanee. Mä erosin 17 vuoden parisuhteesta silloin joskus 2,5 melkein 3 vuotta sitten, ja sitten mä niinku tajusin heti alusta asti, että okei, että mun pitää tehdä itselleni jotain niinku ajatuksia tai kehikoita siitä, että mitä mä haluan tai miten mä haluan tehdä, että just jotenkin katsoi jotain ystävien eroja siitä, että ne erosi pitkästä suhteesta ja meni tosi nopeasti uuteen. Ja sitten mä ajattelin, että toi on jotain, mitä mä en halua tehdä, että mä haluan nollata välissä ja sitten, että okei, että minkälaista elämää ja mitä asioita. Niin sit toi, niin kuin, mitä sanoit tuosta, että silloin jos ottaa sitä rakkautta vastaan tai kohtaa sitä, niin siinä on se riski toisen satuttamisesta. Niin sitten mä ajattelin heti alusta asti sitä, että okei, että että ainoa tapa, miten mä voin suojella tota, on se, että mä oon niinku super avoin ja rehellinen joka ikisessä kohtaamisessa kaikesta. Ja tajusin myös sen, että se voi sulkea ovia sillä tavalla, että jos mä sanon aina niinku oksennan ääneen ne mun lähtökohdat, niin joku voi säikähtää tai se voi olla liikaa tai jotain muuta. Mutta sitten kun tosta alkoi saamaan kiinni, niin yhtäkkiä rupesi tajuamaan sitä, että tietyllä tavalla se jopa niin kuin yhden päivän tai ohikiitävän hetken niin kuin kestävä kohtaaminen, jos siinä on tietyllä, kun se mikä on kiinnostavaa jotenkin tuossa niin kuin romanttis, eroottis, niin kuin kaikki tämä tämmöinen, niin kuin, että meillä on kohtaamisia, että sä kohtaat työelämässä ihmisen, jonka kanssa niin kuin bondaa näin, mutta sitten on niin kuin tämä ihmisten jotenkin ikiaikainen niin kuin syvä kohtaamisen, jossa periaatteessa, että siinä ei tarvi olla sitä romantiikkaa tai erotiikkaa tai jotain, mutta että siitä on niin kuin ne rajat kokonaan pois, että kohdataan niin kuin täysin ja se sisältää sen kaiken, niin sitten siitä on tullut just se jotenkin semmoinen kauneuden kokemus, että se kohtaamisen intensiteetti tai merkitys tai se, kun se tuntuu vähän niin kuin siltä, että jos ihmisen kanssa kohtaa, niin siinä tietyllä tavalla semmoiset jotkut avaimenreijät universumeihin niin kuin silleen linkkautuu ja pystyy näkemään jotenkin kokonaan jotain uutta. Niin se on ollut niin kuin tuossa Ruusut-musiikin ja sen niin kuin, silloin tämä ei liity enää niin kuin sanoihin
ollenkaan niin paljon, tai totta kai liittyy sanoihin, mutta myös siihen niin kuin musiikilliseen maailmaan, melodioon ja siihen sävyyn on se, että se muistuttaa mulle aina sen, että se kohtaaminen itsessään on merkityksellinen ja sen määrä tai kesto tai se, miten se loppuu, niin sillä loppujen lopuksi ei ole ihan hirveästi väliä. Jep. Ja sitten mä oon miettinyt, mä en tiedä, onko mä ymmärtänyt oikein, mutta käsittääkseni sä oot ollut parisuhteessa aika pitkään. Joo, tai aina. Pitkiä parisuhteita silleen putkeen. Niin just. Joo. Niin onko se sulle, sit jos sä teet noita asioita, tai sä kirjoitat noita tarinoita, tai sä luot niitä maailmoita, niin onko se sulle joku larppi tai paikka, johon sä meet, jossa sulla on kaikki ne kokemukset elämän aikana, josta sä oot kerännyt, ja sit se on niinku sulle kirjastu, vai teet sä niinku sen hetken tuntemuksia silloin, kun sä teet asioita? Kyllä mä siellä kirjastossa vietän aikaa aika paljon, koska ne on sellaisia niin kuin, ne on sellaisia tunteita, mitkä on, mitä mä tavallaan kannan mukana koko ajan. Ja riippumatta elämäntilanteesta niin, tietyllä tavalla. Et sitten se niin kuin, vaikka just se uusien ihmisten kohtaaminen tai joku semmoinen, niin vaikka sitä ei silleen toteutakaan niin kuin jotenkin 100-prosenttisesti kaikki sitä koko skaalaa. Esimerkiksi sille, että en vaikka hirveästi harrasta seksiä sille tuntemattomien kanssa, jotka mä tapaan tässä nyt niin kuin jotenkin lyhyellä aikavälillä tai oon tuntenut vaan pienen hetken, niin se tavallaan se ei silti poista sitä, että sekin se ulottuvuus on koko ajan niin kuin mussa tai silleen mun jotenkin, että mä en tavallaan sulje sitä mun tunteista pois, vaikka mä yhteisestä sopimuksesta esimerkiksi parisuhteessa niin kuin suljen sen mun käytöksestä pois. Tai silleen, että se on silti jotenkin tosi syvällä oleva osa mua, se miten ihmiset näkee silleen kokonaisuuksina ja miten mä jotenkin opettelen koko ajan näkemään itseäni myös sellaisena kokonaisena tyyppinä, niin sit se, että sitä on toteuttanut joskus parikymppisenä, joskus hetken aikaa, niin tavallaan se on mulla niin kuin muistikuvissa se, että miten se muuttuu jostain ajatuksesta todellisuudeksi joku tapahtumaketju, mutta se on silti olemassa mun sellaisessa niin kuin, tai miten sen nyt oikein sanoisi. Että vaikka jotain asiaa ei tapahdu, niin se ei tarkoita sitä, ettei se olisi jotenkin osa silti sitä tyyppiä tai mua se joku tietty osa-alue siitä. Mä en oikein osaa nyt ehkä muotoilla. Mä luulen saavani tosi hyvin kiinni. Siis semmoinen ajatus tai tuntemus, mikä on kasvanut itselle jotenkin, en mä tiedä liittyykö se ikään tai elämänkokemukseen tai mihin se liittyy, mutta että vanhetessaan on ruvennut tuntumaan myös siltä, että tosi monia vaikka niin kuin just vaikka seksuaalisen kohtaamisen emotionaalisia ulottuvuuksia pystyy kohtaamaan ilman sitä seksuaalistakin kohtaamista, niin, kun se kohtaaminen on tietyllä tavalla avoin. Niin, ja just, että tavallaan mä pyrin olemaan kaikille niille ihmisille, keihin mä luotan tosi paljon ja ketkä on mun siinä lähipiirissä, niin samalla tavalla avoin. Ja, tai että se olisi musta niinku tosi tavoiteltavaa sellainen, että pystyisi läheisilleen olemaan niin avoin kuin voi olla sille tyypille, kenen kanssa on sopinut, että nyt on tämä joku suhde, joka sisältää myös sen niin kuin erottisen tai seksin tai jonkun sen maailman, niin sit jotenkin sekin vaatii tosi paljon, koska se on niin kuin se on aikaisemmin ollut tosi vaikea luottaa
että ne ihmiset, jotka ei kuulu siihen yhteen niin kuin sovittuun niin kuin siihen parisuhteeseen, joka on niin kuin the parisuhde siinä sillä hetkellä, niin on vaikea ollut luottaa, että ne ihmiset, jotka on siinä ympärillä, että ne handlais mun vaikka jotenkin aggression tai niin kuin negatiiviset puolet, jos siinä ei ole sitä tavallaan tasapainottamassa sitä jotain seksuaalisuutta tai jotain sellaista. Mutta sitten mä oon nyt koittanut jotenkin opetella viime vuodesta lähtien sitä, että jos mä luotan, niin muhun luotetaan. Ja että se toimii sellaisena niin kuin vastavuoroisena, että jos mä avaudun, niin sitten mullekin uskalletaan olla avoimempia. Ja jotenkin koittanut sisällyttää itsestäni kaikkia niitä tunnetason puolia niin kuin muihinkin mun ihmissuhteisiin kuin pelkästään siihen yhteen. Joo, mulla on ollut ehkä vähän sama toi, että nyt kun ei ole ollut silleen parisuhdetta, jonka kautta tota olisi joutunut miettimään, niin sitten mä oon jotenkin huomannut semmoista uutta laajentumista tuossa niin kuin seksuaalisuuden kehikossa, että jos mä luulen tai mun toistaiseksi elämän kokemus on ollut hyvin silleen heteroseksuaalinen, niin kuinka paljon niitä asioita, joita mä oon ajatellut liittyvän jotenkin sinne seksuaalisen kohtaamisen maailmaan emotionaalisella puolella, niin kuinka paljon niitä onkin koettavissa esimerkiksi miesten kanssa ilman sitä mitään seksuaalista, että kuinka paljon se niin kuin avoin ja kohtaaminen, vaikka just ehkä niin kuin, en mä tiedä, se on ehkä liian helppoa sanoa jotkut hellyys tai jotkut sellaiset asiat, mutta että kuinka paljon vaan se kokemus ja maailman jakaminen voi tulla muutakin kautta mennä sinne suuntaan ilman sitä seksuaalista kohtaamista. Jep. Ja sitten se jotenkin kolahti tosi paljon, kun oli joku meemikuva, jossa sanottiin, että on normalize male non-sexual affection. Ja siinä oli jotenkin tosi paljon järkeä, että sen niin kuin vuosikymmeniä kestäneen semmoisen niin kuin pilkallisen homofobian tai sellaisen kanssa, niin sitten se on varmasti kyllä vaikuttanut molempien sukupuolien toimintaan, mutta et ehkä vielä miehille vielä kahlitsevammin, että tytöille on ollut ehkä jotenkin enemmän ok halailla. Ja kyllä se on, mä oon monesti miettinyt sitä kanssa, että se, niin kun, että se on aina jotenkin tosi latautunutta semmoinen, niin kuin vieläkin, että jos joku vaikka kaksi miespuoleista kaveria esimerkiksi halaisi sille, että käsi on vyötäröllä. Miten ei yhtään ihmeellinen asia. Ja silleen mä voisin saman tien kaikkien mun naispuoleisten ystävien kanssa kävellä silleen tai istua jossain ja pitää kättä silleen ja sen ei tarvitsisi tarkoittaa niinku mitään. Tai jotenkin, että se on niin ihmeellistä, miten niinku, miten haitallista sellaista sosiaalista ohjelmointia on ollut niin pitkään ja miten siihen alkaa niinku, tai silmät on toki auennut jo aika pitkän aikaa sitten sille, että eihän tuolla pitäisi olla mitään väliä, mutta silmät alkaa aukeamaan sille, että yhä sillä joillekin on väliä ja se tavallaan se tilanne, minkä itse ajattelin, että no tämän voisi esim. Muuttaa tässä yhteiskunnassa tai jotenkin ihmisten suhtautumisessa, niin se ei olekaan vielä silleen mennyt mihinkään. Niin, prosessi on kesken. Prosessi on ihan todella kesken. Se on jotenkin tosi, tosi häkellyttävää. Ja noi on varmaan niitä asioita myös, missä me ei huomatta niinku, missä kuplautuminen saattaa purea meihin pahiten, että meillä saattaa olla ystäväporukka tai sosiaalinen ympäristö, jossa tietyt asiat on tosi normaaleja, ja sitten me ruvetaan ajattelemaan, että ne on normaalia toimintaa, ja sitten yhtäkkiä me havahdutaan, että eihän maailma olekaan mennyt tässä asiassa niin paljon eteenpäin, että se oli vaan joku asia, joka tuntui jossakin jolta, mutta että se ei ole varsinaisesti mennyt sinne. Se on vaan nämä niinku muutama tyyppi, jotka mä tunnen, jotka osaa suhtautua siihen silleen neutraalisti. Niin. Tai että se on, ja siis monet muutkin sellaiset johonkin ihmisten väliseen semmoiseen niin kuin rakkauteen tai hellyyteen tai johonkin olemiseen liittyvät asiat, mitkä ei, niin kuin, ei pitäisi olla millään tavalla muiden ihmisten asia. Niin kuin vaikka se, että jos jotkut on sopinut itselleen jonkun
suhteen, missä on useampi ihminen rakastavassa parisuhteessa. Niin miksi se on jotenkin ihmisten mielestä niin sellaista, mikä se sana on, sellaista jotain kohahduttavaa, jos aikuiset ihmiset keskenään sopii, että me halutaan olla näin. Siis mä kohtasin tohon liittyen hassun keskustelun, kun mä juttelin jonkun kanssa Tinderistä. Mä juttelin tytön kanssa Tinderistä. Ja sit se esitti sen vähän niin kuin loukkaavana tai hälle vaikeana asiana, että jotkut ilmoittaa Tinderissä olevansa avoimessa parisuhteessa ja sit ne on siellä. Ja sit se oli sille jotenkin tosi vaikea ymmärtää, että miten ihmiset saattaa. Ja sit mä jotenkin, niin kuin, mä en saanut heti kiinni, että mistä tässä on, niin kuin, että mikä se pihvi on. Ja sit mä yritin niin kuin varovasti sitä, että mikä se ongelma on, jos siitä ollaan avoimia. Mm. Että ainoastaan niin kuin mulle on, tai niin, se on niiden ihmisten oma henkilökohtainen ongelma, mutta että joo, kyllä mä jotain outoa ja biifiä näen siinä, jos ihmiset on parisuhteeltaan salaa Tinderissä. Mutta että jos niin. Joku kertoo, että hei, että mulla on tämmöinen tilanne, että mulla on elämän, niin kuin mä oon parisuhteessa, mutta että meille kaikille tässä kaikille pari... ok. Niin, sitten se tuntui tälle jolle ihmiselle jotenkin... Niin, ok. Että kun... Ja ehkä jos mä niin kuin sain kiinni, mutta että sillä pohjalla oli ehkä se, että mitä jos mä ihastun siihen ihmiseen, että se ihminen tarjoaa nyt ympäristöön itseään ihastuttavaksi. Mm. Ja mitä jos mä ihastun siihen ja sitten mä en voikaan saada siltä kaikkea, mitä mä haluaisin. Että tää on epäreilua, että se tuo itseään rajoitetuin kortein markkinoille. Niin, tai sillai, sekin on musta hassua, että kyllä mä niinku tunnistan sen. Kyllä mä oon itsekin ollut jossain tilanteessa vaikka mustasukkainen jostain. Mutta se on semmoinen piirre, mitä mä en niinku arvosta itsessäni. Mm. Mä ymmärrän, että se on tosi primitiivinen ja mä niinku tajun sen, että jos mulle sen jostain niinku leimahtaa päälle, niin mä en sitä niinku syntymistä voi kontrolloida. Mutta mun olisi tosi vaikea niinku toimia sen perusteella jotenkin ja rajata sen perusteella vaikka mun seurustelukumppanilta jotain onnea pois. Hmm. Musta se olisi tosi itsekästä, vaikka... Mä tajun sen, että se tulee ja mä tajun, että se on niinku mullakin ollut monesti elämässä semmoinen olo, että tää nyt niinku, että mä en, että tää vaan sattuu tää joku asia, niin mä tajun sen kyllä, mutta sit mun olisi silti tosi vaikea sen perusteella ruveta niinku määrittää toiselle jotain rajoja, että tää jotenkin, että siinä vaiheessa jos se haittaa, että joku on avaimessa parisuhteessa, niin sitten ehkä pitää tutkailla myös sitä, että mistä se kumpuaa se harmitus siihen. Koska se harmitus on selkeästi jotain sellaista niin kun toivetta siitä, että se olisi jotenkin semmoinen niin kun kahdenkeskinen, tosi suljettu asia ja semmoinen, niin kun, että nyt... Mä voin omistautua ja mä voin omistaa jonkun toisen, niin kuin joku semmoinen vastavuoroisuuden toive sille, että on niin kuin suljettu se parisuhde. Niin ehkä siinä on joku semmoinen pettymys, että suorilta ilmoitetaan, että ei tämä nyt ole se. Niin, että mä en ole menossa tähän. Niin, että tämä ei ole nyt se juttu, mitä tässä tarjotaan tavallaan, niin ehkä se jotenkin pöyristyttää. Mutta sitten sit vaan tuntuu itselle niin hassulta ajatukselta, että et jos se on niinku, jos on vaan rakkautta, niin miksi se haittaisi? Tai jotenkin. Mä oon jotenkin, just kun noita parisuhteiden tai parisuuden muotojen ja niinku niihin liittyvien tunteiden kehikkoa, kun on yrittänyt jotenkin ymmärtää paremmin ja tutkia, niin sitten on tullut mieleen esimerkiksi se, että kuinka paljon mustasukkaisuus on meille niin kuin silleen geneettisesti ja käytöskulttuurisesti ja kaikin muin opittu ja oppima tunne siitä, että meillähän on kuitenkin parisuhteessa valtavasti jäänteitä ajoilta, jolloin parisuhde on ollut tietynlainen niin kuin elinehto tai selviämisen tapa. Että me ollaan, niin kuin, ei tarvitse enää monta vuosikymmentä taaksepäin, niin avioero on ollut huomattavasti vaikeampi asia kuin se on nykyään, jo varsinkin jos puhutaan sadoista vuosista ja muista, että se on ollut ihan niin kuin silleen selviämisasia. Myös ei ole saanut siis, mikä se oli, joku
Yle Arkisto asia, joku semmoinen pieni klippi oli jostain uutisista, mutta et ei ole saanut siis vaikka avioton pariskunta mennä hotellihuoneeseen yhdessä. Sekin tuntuu niinku jotenkin niin uskomattomalta, että mitä väliä silloin niinku niin kellekään. Tai jotenkin. Ja kuinka paljon meillä on jäänteitä vielä sellaisista asioista, joissa me pystytään nähdä niin kuin sitä, että miksi me ollaan aikaisemmin yritetty rajoittaa toisten ihmisten toimintaa niin kuin joillakin moraalisilla argumenteilla, jotka ei ole yleistettävissä kaikille. Mm. Että me ollaan ajateltu, että asioiden pitää olla näin, niin sitten me kielletään se muilta kysymättä, jep, että mikä sen haittaa on, jos muut tekee niin. Jep. Mä ajauduin, pääsin jotenkin. Se oli sinne hassu, mutta mä olin semmoisella jollain Tukholmassa jossain tulevaisuusmessuilla joskus pari vuotta sitten työasioissa. Tulevaisuusmessut kuulostaa hyvin. Niin sitten mä pääsin kuulemaan siellä semmoisen kanadalaisen think tankin luennon The Future of Relationships. Ja ne oli keksinyt sille sanan, mutta selkeästi se oli huonosti keksitty sana, koska mä en muista sitä, mutta ne sanoo, että tämä sana tai tämä ilmiö tulee olemaan niin kuin tulevina vuosikymmeninä asia, joka meidän ihmiskulttuurina pitää oppia uutena. Ja sen sanan selitys tai se ilmiö oli onnen tunne, jota ihminen tuntee rakastamansa ihmisen kokemasta rakkaudesta jotain muuta ihmistä kohtaan. Niin kuin semmoinen myötäonni jostain. Niin, tai että, niin kuin, että mä rakastan ihmistä parisuhdekaltaisesti ja mä pystyn kokemaan onnea siitä, että se mun puoliso kokee sitä samaa rakkauden tunnetta jonkun toisen ihmisen kanssa. Mm. Samalla lailla kun mä kokisin onnea siitä, että mun puoliso voittaa juoksukilpailun tai mitä tahansa niin kuin saa itselleen riemullista, niin se niin kuin aukikirjoitettuna tuntuu jotenkin tosi hauskalta ja siistiltä semmoisena niin kuin melkein evoluutiobiologisena kehityksenä, että niin meidän pitää ymmärtää, että tämä meidän nykyinen parisuhdemalli ei ole hirveän funktio, niin kuin, että jos puolet päättyy eroon, tai me ajatellaan, että, ja se on ehkä joku semmoinen asia, että musta tuntuu, että ruusut katkaisee itsensä semmoisesta niin kuin suomalaisesta iskelmäperinteestä, on se, että ruusujen musiikissa kuuluu se ok sille, että suhde saattaa loppua myös. Että se on niinku kuitenkin aina ollut silleen kohtalokas loppu, jos parisuhde päättyy popmusiikissa. Niin. Mutta mulle ruusut sisältää sen, että se kohtaaminen itsessään on arvokasta ja se niinku haikeus, mutta se kauneus siitä loppumisesta on läsnä jo. Mm. Alusta lähtien. Niin. Ja se on kyllä totta. Kyllä se niinku, musta tuntuu, että se paistaa meidän kaikkien jossain olemisessa se, että että niinku tiedostaa sen jonkun, eikä pelkästään parisuhteessa, vaan tiedostaa niinku kaikissa tilanteissa ja niinku elämänrajallisuuden myös tosi paljon. Ja sellaisen kaiken haurauden tietyllä tavalla. Se on joskus ollut mulle niinku, maailman kaunein ajatus, se, että et kaikki on rikottavissa periaatteessa, kaikki on oikeasti tuurilla aika pitkälti kasassa, niin kuin kaikki yhteiskunnat ja ihmissuhteet ja niin kuin esineet. Tai sille, että ihan jokainen asia on, jos mä nyt päätän, niin kuin laittaa kellon, sekuntikellon käytiin. Meillä oli joskus semmoinen ajatusleikki keikkapakussa, että niin kuin kuinka pahasti pystyisi pilaamaan oman elämänsä puolessa tunnissa, niin kuin ja peruuttamattomasti. Mitä kaikkea te keksitte? Niin, et, en mä muista enää, mutta se oli, me rajattiin se sillä, että ei saa esimerkiksi tehdä fyysistä vahinkoa kellekään. Niin, että ei saa tappaa. Ei saa tappaa, ei saa, niinku, ei saa vahingoittaa ketään, myöskään itseään. Mutta et puoli tuntia aikaa, niin kuinka päin helvettiä pystyisi siinä ajassa laittaa kaiken? Ja sitten me todettiin, että todella helposti saisi kyllä pilattua kaiken. Ei niinku pelkästään jotain fiilistä tai ei pelkästään jotain omaa. Et, no potkut voisi saada helposti vaikka siinäkin bändissä. Tai silleen, että voisi tosi nopeasti saisi jotain. Joten raha-asioita pystyisi kusea aika helposti, paljon. Helposti. Ja sitten just jotain niinku päihdeongelmankin varmaan puolesta tunnissa ehtisi silleen kehittää, et kyllä, tai jotenkin vaikka se vaatisi vähän ehkä toistoa sit niinku sen puolen tunnin jälkeenkin, mutta hyvän alun musta tuntuu, että saisi niinku siinä.
suvun kaa voisi katkaista välit niinku ihan saman tien ja jotenkin maineen saisi menetettyä. Mm. Tosi nopeasti, se joo. Ei vaadi kuin yhden jonkun twiitin, mikä on ihan paska. Mm. Ja sitten se on niinku aika vaikea pelastaa siitä. Tai todettiin, että kyllä se, niinku, se on nopeaa ja tehokasta ja kaiken saa pilattua. Mm. Niin sitten se jotenkin, vaikka se oli vähän makaberi ajatusleikki tietyllä tavalla, mutta myös sellainen, että itse asiassa aika hyvä tuuri ja aika hyvä tilanne niin kuin joka ikisellä osa-alueella, että nämä ei ole vaikka pilalla, vaikka nämä kaikki voisi tosiaan kadota tälleen. Ja sitten onhan tuossa ajatusleikissä myös se lohdullinen tai semmoinen tosi inspiroiva ajatus, että joo, kaiken voisi pilata, mutta myös kaiken voisi muuttaa. Niin. Että se, että niin kuin, kuinka pienestä kiinni niin kuin semmoiset asiat, joita me opitaan pitää ihan täysin itsestäänselvyytenä, tai yksi, mitä mä oon niin kuin oman elämäntilanteen kautta joutunut miettimään, on se niin kuin meidän käsitys työstä ja työn kulttuurista ja sen jatkuvuudesta ja ennakoitavuudesta ja siitä. Ja se, että mä olin 2018, niin mä olin 9 kuukautta töissä mainostoimistossa, jonka jälkeen mä tajusin, että mä en halua tehdä tätä, tai tämä tuntuu mulle vieraalta. Ja sitten ne kaikki ovet jotenkin siihen liittyen jotenkin läimähti kiinni. Ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että helvetti, että mä oon ihan tämmöisessä niin kuin jossain autiomaassa, jossa ei ole ovia lainkaan. Ja sitten mä rupesin miettimään just että kuinka pilalle se elämä voi mennä. Tai mikä on se niin kuin pahin, mitä voi tapahtua. Ja sitten mä päädyin siihen, että mä googlailin luolakuolema. Luolakuolema. Että se tuntuu, että se on niin kuin silleen pisin, mihin asiat voi mennä. Että sä kuset ihan kaiken ja sitten sä kuolet yksin luolassa. Joo. Niin sitten, ja sitten mä aloin niin katsoa videoita luolista ja tutkimaan luolia. Ja sitten mä otin vaan tehtäväksi, että okei, että nyt mä teen itselläni OK-ksi käsitteen kuolla luolassa. Että mulla on hyvä retkipatja, mulla on makupussi. Että jos tää kaikki kusee ja sitten mä päädyin sinne luolaan, niin viimeisen 3 päivää ennen kuin mä kuolen johonkin nälkään, niin mulla on ihan ok, että mulla on niin kuin silleen semilämmin. Joo. Ja niin kuin tälleen, ja sitten mä kuolen. Voi vaan nukahtaa niin. Sinne. Ja sitten niin kuin, et, sitten se antoi semmoiset, että okei, fuck it, että ei tää ole niin vakavaa. Joo. Että niin kuin, että mun raha-asiat saattaa kustaa tosi pahasti, tai joku mun firma saattaa mennä konkurssiin, tai mitä tahansa. Mutta silti pahin, mitä voi tapahtua, on se luolakuolema, ja sekin on käsittääkseni ihan silleen siedettävissä. Jep, siihenkin mä olen nyt valmistautunut. Ja sitten, siis riittyen tuohon niinku, ehkä niinku nyt tässä laajemmin keskusteltuun OK:seen tai erilaiseen suhteutumiseen parisuhteisiin tai parisuhteisiin loppumiseen liittyen tai niinku siihen niinku ihmiskohtaamisen arvottamiseen, sen päättymisen yli, niin se on toinen asia, joka tuntuu, että siihen niin kuin mä oon välillä kohdannut noitten ajatusten ja tunteiden kanssa kulttuurista vähän semmoista, niin kuin ihmiset säikähtää sitä, että se on jotenkin epäromanttinen ajatus, että olisi ok sen kanssa, että suhteet voi olla päättyviä ja merkityksellisiä lyhykäisyydessään. Niin, ihmiset luulee, että se on jotenkin kyynistä. Niin, just se, että se on kyynistä. Että, niin kuin, että se ainoa jotenkin inhimillinen tapa on heittäytyä täysin sille kärsimykselle ja ajatella, että se on lopullista, että, niin kuin, että jos parisuhde loppuu. Sitten mä välillä joillekin niin kuin, silleen, tarpeeksi hyville ystäville aika silleen, niin kuin blunt tai silleen, niin kuin, aika tömpsähtävästikin sanonut, että come on dude, että, tuolla on, että jos sä haluat olla niin kuin, silleen, valikoivan sun sukupuolipreferenssin kanssa, niin tuolla on silti 3,5 miljardia ihmistä, joissa varmasti on vielä vitun hyviä tyyppejä jäljellä. Ja sitten se, että niin kuin, jossakin määrin meillä niin kuin ehkä tuntuu, ja onko se sitten temperamenttiasia vai onko se kulttuurikasvatusasia tai mikä, mutta tuntuu silti vielä olevan sitä ajatusta jostain semmoista niin kuin yhdestä ainoasta oikeasta tai jostain elämänmittaisen rakkauden vaalimisesta semmoisena, että kaikki muut jotenkin vaihtoehdot, paitsi parisuhteessa se, että toinen kuolee, niin kaikki muut on epäonnistuneita. Kaikki muut on jotenkin muka silleen joku virhe jossain, että joku on tehnyt virheen. Joku ei onnistuttu. Ei onnistuttu, ei saatu nyt tätä toimimaan. Ja sitten se on jotenkin tosi hassu ajatus. Ja sitten sekin, kun ihmiset myös välttelee sitä sellaista surua tai jotenkin jotain menetyksen tunnetta
tosi paljon, mikä on ihan ymmärrettävää, koska se sattuu myös ja se on niinku täysin verrattavissa fyysiseen kipuun se, kun oikein niinku sattuu sydämeen, mutta se on mä en koe, että mä oon vaikka yhtään kyyninen ihminen siinä mielessä, että jos muhun sattuu tosi paljon, niin mä myös koen sen tosi arvokkaana asiana, sen semmoisen. Mulla oli joku hetki, en muista, että oliko se isovanhemman kuolema vai oliko se parisuhteen päättyminen, mutta joku semmoinen todella puhdas suru. Mulla oli semmoinen joku muutaman päivän. Se oli tosi kaunista. Se oli niin kipeä asia ja se, että mä vaan itkin niin kuin monta päivää ja surin sellaista silkkaa menetystä, että jotain ei oo enää. Ja sit siinä tavallaan multa katosi kaikki muu maailma pois yhtäkkiä. Ja jossain mielessä se oli yksi kauneimmista asioista, minkä mä muistan. Se oli jotenkin niin puhdas se yksi tunne. Tei sen, niin kuin, sen, että joku on tosi kaunista ja arvokasta, niin sen ei tarvii olla myöskään mikään silleen jotenkin positiivisena mielletty tunne, vaan se voi olla joku ihan paska asia, mikä tapahtuu, jos se vaan niin kuin pystyy itselleen pystyy hyväksyä, että mulla on tämmöinen olo. Joo, ja varsinkin jos tosta, kun mä saan tosi hyvin tosta tunteesta siksi kiinni, että mulla päättyi alkuvuodesta sellainen suhde, jossa mä olin kerännyt tuntea itseni jo tosi niin kuin turvalliseksi ja ihanaksi ja mukavaksi, mutta se päätyi tavalla, joka me tiedettiin jo etukäteen, koska me tiedettiin, että meidän elämäntilanteet ei ole oikeat. Että, niin kuin, että me kohdattiin, todettiin, että meidän elämäntilanteet ei ole sellaiset, jossa meidän kannattaa suunnitella mitään pidempää, mutta kohdataan silti siinä aikarajassa, mitä meillä on. Ja sitten kun se päättyi, niin mä puhuin siitä yhden mun toisen ystävän kanssa myöhemmin, niin sitten se sanoi siitä vaan tosi hyvin, että it sounds like you've gone through a pure heartbreak, koska siihen ei liittynyt hylkäämisen tunnetta, siihen ei liittynyt sitä, että mä en kelvannut siihen toiselle ihmiselle, tai mä olisin itse pettynyt siihen toiseen ihmiseen, tai että mut olisi hylätty siksi, että joku muu, niin kuin, tai siis että siitä puuttui kaikki se niin kuin sellainen, että, niin, että eiköhän pidä minusta enää, tai että myöskin se, että tämä ihminen ei poistu mun elämästä kokonaan, koska meillä ei ole mitään konfliktia keskenämme, että tulee myös aika, että me voidaan olla ihan niin kuin sujuvasti tekemisissä. Ja sitten se oli pelkästään just sitä niin kuin sen jonkun totutun loppumisen asiaa. Niin sen jälkeen mulla on niin kuin koko ajan vahvistunut se ajatus siitä, että jos elämässä on kyse kokemisesta, että sitähän eläminen on, että me mennään läpi aikaa ja sitten erilaisia asioita tapahtuu ja sitten sit tulee muistin jälkeen bla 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 ja sitten meillä on näin, niin onko sillä ensinnäkään, onko sillä hirveästi merkitystä loppujen lopuksi, onko ne kokemukset mukavia tai niin kuin silleen perinteisesti ajateltuna positiivisia tai negatiivisia, koska ne kaikki on kuitenkin kokemuksia, mutta sitten myös se, että millä oletuksella tai ajatuksella me esimerkiksi kutsutaan jotakin heartbreakia negatiiviseksi kokemukseksi, koska jos meillä kummallakin on sellaisen jälkeen se tunne siitä, että se on ollut kaunis, arvokas ja niin kuin antoisa kokemus, niin mistä se ajatus siitä negatiivisuudesta tulee? Joo, se tuntuu vitun oudolta ja se tuntuu niin kuin, siinä kokee kaikkea, mutta että onko se niin kuin, voiko se olla vaan asia, joka me ollaan opittu ajattelemaan negatiiviseksi? Onko siitä olemassa versio, jossa me suhtaudutaan siihen neutraalisti, että tämä on vaan asia, jota me koetaan, ja sitten se tuntuu monilta eri asioilta, ja se on arvokasta. Kyllä se voi tavallaan olla neutraalikin, mutta on se myös tosi kivulias, ja niin musta tuntuu, että se on niinku ehkä se, mikä siitä tekee sellaisen, mitä haluaa välttää, koska se sattuu. Ja sitten se on semmoinen, niinku, että sen kivun on oppinut tarkoittamaan niinku negatiivista, ja jos sattuu fyysisesti johonkin, niin sitten yleensä koittaa välttää niitä tilanteita, missä tuli turpaan tai silleen, paitsi itse asiassa mä aloitin alkuvuodesta savaten ja menen joka viikko ottamaan vähän turpaan tuonne kurviin, mutta no joo, potkunyrkkeily on ehkä eri asia kuin joku semmoinen
että missä tietää, että tulee näpeille tavallaan. Mä olin eilen mun kavereitten kanssa saunomassa ja sitten siellä saunassa oli ihan tosi tosi kuumat lauteet ja sitten kaikki jotenkin istuessaan valitteli, että vittu kun on kuuma ja polttaa. Ja sitten mä istuin siihen ja sitten mä olin vähän aikaa silleen silmät kiinni ja hiljaa ja sitten mä sanoin niille mun kavereille, että sen jälkeen kun mä oon päättänyt, että mä haluun vuorille, niin kaikesta kivun niin kokemisesta on tullut endurance training. Niin, että jos mä haluan sinne vuorille, niin mä tuun kokemaan tosi vitun ikäviä asioita, mun pitää vaan kestää niitä. Jep. Niin sitten, että jos mä istun tähän niin lauteille ja tää polttaa saatanasti, niin sitten mä vaan ajattelen, että mun pitää niin oppia työkaluja käsittelee, koska mä tiedän, että tää niin mun persnahka ei nyt kuitenkaan pala rakoille, tai mä en tee mitään semmoista. Sitten mun kaveri istui siinä vieressä, ja sitten se oli vähän aikaa hiljaa, ja sitten sanoi, onneksi mä en halua vuorille. Saa vielä valittaa liian kuumasta niin, saunasta. Niin. Mutta se on ollut tosi niinku, mieltä niksauttava uusi kokemus, toi niinku, kivun ja tuntemusten. Niinku, pyrkimys alkaa suhtautua kipuun ja laajemmin tuntemuksiin niin, että mitä jos ne onkin neutraaleja. Mm. Ja sitten se suhtautuminen vaikuttaa. Mä pääsin testaamaan sitä käytännössä joskus helmimaaliskuussa, kun maalis-huhtikuussa mä olin kiipeilemässä, spolderoimassa tuolla kallioilla ja sitten mä tipuin niin kuin patjan kulmaan niin, että mun nilkka pyörähti silleen tosi tosi kunnolla ympäri. Ja mä oon tottunut siihen skeittaukseen, tai niin kuin mä oon skeittauksen kautta tiennyt sen vuosikymmeniä, että miltä se tuntuu, kun joku taittuu niin, että sulle tulee niin kuin verenmaku suuhun ja muuta. Ja sitten mä olin vaan silleen, että fuck, että mä oon nyt niin kuin edellisestä kerrasta, kun mä oon pyörittänyt nilkkani, että siitä on mennyt aikaa, mä oon sen jälkeen tutustunut enemmän meditaatioon ja niin kuin kaikkea, että fuck it, että nyt kaikki työkalut käyttöön. Ja sitten sit mä vaan makasin siellä metsässä jossain mättällä ja sattui ihan saatanasti. Ja sitten mä olin silleen, että ai niin, tää oli tää yksi ajatus, että kokeillaan, että mitä jos mä keskityn pelkästään siihen kipuun. Että mihinkään muuhun. Että mä vaan fokusoidun täysin siihen kipuun, että toi on mun nilkka ja sitä sattui ihan saatanasti ja mä tiedän, mitä silloin on tapahtunut. Ja se oikeasti toimi tosi paljon. Okay. Että sitten kun mä annoin sen kivun niin kun te periaatteessa vallata se mun koko maailman, niin se oli niin kun, vähän niin kuin jotenkin silleen siedettä, vähän niin kuin veden alla. Että tää on nyt tää maailma, missä mä oon, ja tää kaikki on sitä kipua. Now. Niin, että tää on kaikki sitä kipua, ja yhtäkkiä se niin kuin muuttuukin, että et näin. Mä en ole vielä ihan päässyt tohon. Mulla on enemmän semmoinen vielä kaiken kivun ja niin kuin negatiivisten tunteiden kanssa, että mä niin kuin vaan, että se on tosi vaikeeta. Ja mä vasta treenaan sitäkin, että antaa niiden tulla ja antaa niiden mennä. Kumpikaan niistä ei vielä tapahdu silleen kauhean luontevasti. Mut sen mä huomasin, että se liittyy sekä tuohon nilkan taittumiseen että siihen heartbreakiin. Nilkan taittumisessa sen tuntee paremmin, mutta se vie sut tilanteeseen myös, missä kaikki ei ole sun käsissä. Että tossa nilkan taittumisessa niin siinä tuli niinku just se kylmä hiki ja semmoinen tärinäolo. Ja sitten se, että kun se kipu... sitten kun se kipu käy niin kovaksi, niin sitten se alkaa vaikuttaa niinku tietyllä tavalla myös niinku tietoisuuden tai tajunnan tilaan. Ajatukset alkaa pomppimaan ja niinku tietyllä tavalla kaikki se. Niin sitten... Se oli jotenkin hyvä semmoinen referenssipiste tai tapa yrittää käsitellä myös sitä viikkoja ja viikkoja kestänyttä sitä niin kuin semmoista niin kuin menettämisen tuskaa, että haa, että siinäkään kaikki ei ollut mun käsissä täysin. Mm. Että mä suhtauduin asioihin hassulla tavalla tai joku tuntui joltain. Ja se, että, niin kuin, että kuinka paljon toi on asia, jossa jotain niin kuin elämän aikana pystyy tai voi oppia hallitsemaan niitä itselle tarjottuja kokemuksia niin, ja kuinka paljon ne kaappaa. Jep. Kyllä mä oon sen huomannut, että se, niinku, se vaikka just se savate eli potkunyrkkeily, se on periaatteessa niinku, joka ikinen osa-alue on sellaista, mikä on mun epämukavuusalueella, koska mä en ole ikinä ollut mikään kauhean urheilullinen tyyppi. Mua hävettää se, jos mä hikoilen ihmisten nähden, paitsi lavalla. Se on niinku, ainoa konteksti, missä se on jotenkin ollut mulle ok itselleni. Ja sit mä en niinku handlaa sitä epäonnistumisen tunnetta, että jos mä häviän, se on karseeta ja tuntuu ikävältä. Ja jos mä voitan, niin joku toinen joutuu tuntee sen saman häpeän siitä, että se on hävinnyt, joten en mä halua voittaakaan. Ja sit se on vielä ryhmäliikunta, missä niinku tehdään jotenkin kootusti asioita ja kaikki. Ja siis se, että tulee, että ihminen yrittää lyödä ja potkia mua, ja mun olisi tarkoitus yrittää lyödä ja potkia jotain ihmistä, niin kuin kaiken suhteen
ihan karsee ajatus periaatteessa. Mutta sitten mä vaan päätin mennä sinne ja niinku, joka ikinen tunti oli sellaista, että et mä vaan niinku, toimin täällä ja luotan siihen, että mun ei nyt tarvii jotenkin keskittyä siihen, että on lähtökohtaisesti mulle vähän epämukavaa. Mm. Ja koitin vaan niinku, ohittaa sen ja että jos joku sanoo, että juokse salia ympäri, niin sitten mä juoksen niin kauan, että sanotaan, että ei tarvii enää. Ja sitten se oli loppujen lopuksi ihan sairaan kivaa. Ja siellä jotenkin tuntui, että vaikka mä oon myös siis kokenut siellä, mä oon mennyt niin paljon rajojen yli siinä, että mikä on mun mielestä niinku, mikä on miellyttävää ja mihin mä pystyn fyysisesti. Mä oon ylittänyt sen jotenkin miljardi kertaa siellä sen, että vaikka ekalla, ihan ekalla tota, kerralla siellä just juostiin sitä salia ympäri niin kuin ihan alkulämmittely, ekat 10 minuuttia ja sitten piti tehdä jotain haarahyppyä tai jotain, en muista enää, mutta jotain sellaista perusaerobista lihaskuntoasiaa. Ja sitten palattiin niin kuin perushölkkään ja sitten se ohjaaja sanoi, että no niin, nyt voi hölkät, eiku, sitten palaa takas perushölkkää, että voitte vähän hengitellä. Ja sitten mä olin siitä jo sillä, että kuka pystyy hengittämään jossain hölkän aikana, että en mä, tää sattuu. Tai silleen, että oli niin, kuin niin huono kunto siinä lähtötasossa. Mutta sitten se on ollut mulle just se, mikä endurance training, mistä sä puhuit, että silleen ohittaa ne omat jotkut semmoset asetetut, päätetyt rajat, että tää on jotain, mistä mä en tykkää, ja vaan niinku kuuntelee sitä, että et, mut onks tää silti sellaista, mihin mä pystyisin, ja onks tää silti sellaista, mitä mä haluan tehdä, vaikka tää tuntuu nyt niinku lähtökohtaisesti jotenkin ei kivalta asialta. Ja sit se on johtanut siihen, että se on todella kivaa, ja siellä on tosi kiva jotenkin tosi kiva henki, musta tuntuu, että ne kaikki ihmiset, siellä on niinku tällaisia aivan aloittelijoita ja sitten jotain MM-edustusjoukkueen tota, hopea- ja pronssimitalisteja, jotka on ehkä vähän taitavampia kuin silleen, tällaiset ihan keltanukat. Mutta jotenkin se, niinku, se on tuntunut tosi kivalta ja musta tuntuu, että mä oon jotenkin oppinut sietää jotain sellaista äärimmäistä epämukavuutta paljon enemmän ja oppinut jotenkin hyväksyä sen, että mä en voi jäädä sellaiseen omaan johonkin virheen ruotimiseen niin kuin hetkeksikään silloin, kun sille ei ole aikaa. Hmm. Mä voin niin kuin rekisteröidä, mitä tapahtuu, jos vaikka mä en ole keskittynyt yhtään ja jonkun hanska tulee niin kuin suoraan tähän. Niin sit mä voin olla sillä lailla, että aha, okei. Okay. Nostetaas vähän suojia. Mut mä en voi siinä tilanteessa olla sillä lailla, että ei! Minä tein virheen, nyt tämä on pilalla, kaikki on... Tai jotenkin mä en voi jäädä siihen, koska sit se tarkoittaa sitä, että se toinen saa lisää pisteitä. Mm. Siinä ei siis, siinä, mitä siellä tehdään, niin ei osuta kauhean lujaa. Mm. Se on enemmän semmoinen niinku merkkaamista ja silleen etsitään ja yritetään torjua pisteitä, että sitten se myös on kivaa, ettei se ole sellaista mänttäämistä, vaan sellaista vähän niin kuin hippaa. Toi kuulostaa liittyvän sellaisen ajatuksen, jota mä oon niin kuin jotenkin miettinyt tosi paljon, niin kuin, the stories we tell ourselves, niin kuin erilaisia todellisuuksia, joita me pidetään läsnä, joko tietoisena tai tiedostamattomana. Me ajatellaan vaan, että joku asia on niin, että me ei olla ikinä käsitelty sitä. Mun poika lähetti mulle videon, jossa ne oli pikkusiskonsa, eli mun tyttären kanssa tota Linnanmäen taikalaitteessa, kun sit nykyään kuvataan video, jonka saa sit jonnekin Dropboxiin. Ja sitten se lähetti mulle sen videon, ja se mun 11-vuotias tytär on ihan siis silleen kauhistunut. Se on aivan todella järkyttynyt. Ja siinä ei kuulu niiden äänet, mutta sitten ne kertoi jälkeenpäin, että siinä on semmoinen kohta, että se vaan makaa
niin kuin siinä laitteessa silmät kiinni, ja sitten se kysyy tosi rauhallisesti ja hiljaa veljeltään, että kuinka kauan tämä vielä kestää. Ja sitten mä sain sen videon, ja se siis todella näyttää siinä, että se kokee niin kuin ihan kauheita asioita. Ja sitten se lähetti mulle viesti, että poista se video, että mä en halua, että ihmiset näkee sitä, että mä en halua, että se nähdään tolleen. Ja sitten mä olin silleen, että okei, että mä poistan, että sulla on oikeus siihen, että siihen ei saada palata ja niin, että sua ei saada kiusata siitä ja muuta, mutta että oliko kauheata tai oliko ihan hirveätä. Ja sitten se laittoi, että no, ehkä 3.5/5. Ja sitten mä laitoin sille... Subpar. Niin, sitten mä laitoin, että eikö tämä sitten... Kuitenkin loppujen lopuksi on hyvä asia, että nyt sä tiedät, että sä pystyt tohonkin. Mm. Niin sit se vaan vastasi. Joo, mä tajun tämän. Just silleen, että anna mun nyt ärsyntyä niin. Tästä. Okei. Okay. Mut joo, mä vähän niin kuin toi Savate-kokemus, mä harrastin vuosia sitten semmoista brassijujutsua, siis brasilian jujutsua, joka on... Mä näen, kun ne tyypit aina menee tunnille, ja sitten mä oon sillä, että oo, toi on kyllä niin kuin HC. Mutta se on kaikista kamppailulajoista about vähiten väkivaltaisin, koska siinä ei ole niin kuin lyöntejä ja potkuja ollenkaan, että se on niin kuin noita kuristuksia, käsilukkoja ja sellaista, ja sitten kun siinä on ne, ne paksut judopuvut, niin se kaikki tapahtuu niin kuin tosi hitaasti. Että judo ja noi on niin kuin hirveästi heittelyä, mutta brasilian jujutsu tapahtuu oikeastaan melkein koko... Niin kuin painia periaatteessa. Se on niin kuin painia, ja sitten siinä on näitä tekniikoita. Ja sitten mä kävin toissapäivänä ekaa kertaa 2 vuotta. Uudelleen, ja se on niin älyttömän kiva, ja mä muistin, miksi se on kivaa, kun se on se, että kun sitä tekee tarpeeksi, niin siinä saavuttaa tilanne, jossa sun päällä voi olla 40 kiloa sua painavampi ihminen, joka periaatteessa yrittää tappaa sut, mutta sä oot täysin levollinen sen kanssa. Ja se on tosi outo mielentila. Joo, ja se on tosi tosi siistiä, ja se opettaa just niinku, no okei, tossa on myös se, että kun siinä on tämmönen niinku koodisto, että jos sua sattuu, niin sä läppäät sitä 2 kertaa, niin se kipu katoaa saman tien. Että se on niin selkeä ja kunnioittava se juttu. Jep. Ja sitten, että siinä on niin kuin paljon asioita, että okei, että toi ihminen sai nämä otteet musta, että jos se haluaa, se voi satuttaa mua, niin mä kerron jo tässä vaiheessa, että sä voitit. Jep. Ja sitten siinä on just se, että siihen, niin kuin, siinä on tämä sanonta, että kyllä jokaiselle hevoselle on kengittäjänsä, niin se opettaa tosi nöyräksi, että ihan sama kuinka paljon sä opit, niin sä tiedät, että sä et vielä niin kuin tiedä yhtään mitään. Jep. Ja se, mikä siinä on ihmeellistä, että siellä oli siellä salilla semmoisia jätkiä, jotka on niin kuin käynyt 15 vuotta joka päivä, niin sitten ne saattaa tulla kertoa, että mä tänään opin tällaisen asian, että kun sä lähdet tekemään ristikuristusta, ja sitten kun sä otat tästä takinliepeestä kiinni, kun sä yleensä vedätkin alaspäin, niin sä et vedäkään alaspäin, vaan sä vedät ulospäin. Jep. Ja 15 vuoden jälkeen se on ihan tosi tosi innoissa, että se on löytänyt, että, niin kuin, että se takista otetaankin erillä lailla kiinni ja vedetään vähän eri suuntaan, ja sitten tuntuu, että sen koko maailman räjähtää, että tämä on uusi todellisuus. Ihanaa, että toi voi tulla noin pitkän ajan jälkeen vielä, koska mulle tuli just pari viikkoa sitten siellä tunnilla semmoinen, että sen takia nämä saa multa näin helppoja pisteitä, koska mä en niinku, tai mä tajusin sen, että mitä ne edistyneemmät tekee. Mm. Että ne silleen, jos mä meen johonkin niinku ottelutilanteeseen ja joku vaikka yrittää osua muhun, niin mä en väistä, vaan mä suojaan. Ja, sitten mä tajusin, että siis että nämä, jotka on vähän parempia, niin ne niinku väistää ja sit lyö itse. Tai että Okei, että tässä pitää niinku mennä vittuun siitä nyrkin tieltä ja sitten koittaa saada oma piste sieltä. Niin sit, et ihanaa, että joku, joka on harrastanut tosi pitkään, voi olla siellä perustavanlaatuisia, että se on loputon maailma, suunta. Kun sieltä ei ikinä lopu oppiminen. Jep. Ja tämä on tosi kiinnostavaa, että me päädytään keskustelemaan näistä lyömis- ja potkimisasioista, koska tämä kesä on ollut mulle myös iso siinä, että mulle väkivallan näkeminen on ollut aina ihan saatanan vaikeaa. Mulla menee niin kuin keho ihan solmuun. Jep. Ja sitten me jotenkin nyt loppukeväästä tai tänä kesänä löysin sellaisen, että kun siis se brassijutsun kautta mä oon saanut niin kuin kamppailun mielenlaadusta vähän kiinni, että mä ymmärrän mitä siinä on, että vaikka se saattaa näyttää hurjalta, niin siellä silti ei vihata toisia ja kaikki tämä. Mä aloin ymmärtää sitä paremmin. Mutta sitten mä aloin katsoa YouTubesta noita UFC-matseja, joka on sitä kaikista. Okei, kuuntele loppuun. Mä kuuntelen loppuun, mutta en pysty katsoa niitä. Jep. Mitä jos sitä kattookin niinku luontodokkarina? Että tässä on 2 eläintä, jotka jostain syystä taistelee oman selviämisensä puolesta, miten se eläin toimii.
Jep. Me pystytään kattoon sitä karhuissa ja me pystytään kattoon sitä leijonissa ja antilopeissa ja kaikissa muissa, miksei myös ihmisissä. Jep. Ja sitten nyt tuli korona ja ne joutuu alkaa pitää matseja, jossa ei ole yleisöä ollenkaan. Nyt ne on, niissä on ollut jo yleisö, mutta niin kuin tuli matseja, jossa ei ollut yleisöä ollenkaan ja mitä siinä tapahtui, kun se koko lajihan on... Se on niin kuin tosi silleen energiajuomat ja semmoinen ollut aina vähän semmoinen dush, niin kuin, että siinä on semmoinen niin kuin uho ja kaikki tämä. Jep. Niin sitten kun se koko sosiaalinen konteksti katosi, niillä ei ollut ketään, kelle enää leveillä, niillä ei ollut ketään, kelle dissata sitä toista tyyppiä. Jep. Ja siellä on yksi semmoinen, siis se oli niin kuin olisi nykytanssi ja katsonut semmoinen ottelu kuin Stephens ja Kattar. Se on täysin hiljainen se sali. Kaikki muut ihmiset siellä koko salissa on hengitysmaskit päällä, paitsi ne. Joka ikinen lyönnin isku ja joka ikinen ääni kuuluu täysin kristallin kirkkaasti. Ja sitten ne joo. kohtaa niinku toisensa. Ja siis se on niinku älytön, että kun siinä on erät ja kun eräkello soi, niin se on niinku vaan semmoista kunnioitusta, että ne niinku jokaisen eräkellon jälkeen ne niinku kättelee tai halaa. Ja sitten kun se matsi alkaa, ne yrittää tappaa toisensa. Ja se on ollut ihan super mielenkiintoista ja nyt mä oon mennyt jotenkin tosi syvälle siihen ja katsonut tosi paljon noita matseja ja löytänyt niin kuin eri tyyppejä, miten ihminen suhtautuu siihen, että toi ihminen yrittää tappaa mut, mitä mä teen suojellakseni tai tehdäkseni sen saman sille toiselle ihmiselle, miten ihmiset lähestyy. Ja toihan on niin kuin vuosituhansia vanha asia, että niin ihmiset on ottanut yhteen ja kaikki painii ja kaikki tämmöinen niin kuin voimien mittelö. Jep. Ja sitten nyt sitä on... Jos mä eilen katsoin jonkun minidokkariaiheesta, niin sitten joku vaan sanoi sitä, että viimeisen 25 vuoden aikana ihmisten välinen niin kuin kamppailukohtaaminen on kehittynyt enemmän kuin sitä edellisen 4000 vuoden aikana. Kun luotiin toi UFC-kulttuuri, joka on niin kuin ultimate fighting, eli sinne alettiin keräämään ympäri maailmaa erilaisia niin kuin, tällaisia itsepuolustuskulttuureja, kaikki nämä judot ja potkunyrkkeilyt, että highboxingit ja savatet ja sambot ja Krav Magat ja kaikki tällaiset, ja sitten ne vaan laitettiin samaan häkkiin. Ja sitten yhtäkkiä selvisikin, että kun maailman parhaimmat niin kuin tappelijat laitettiin samaan häkkiin, niin silloin 96 vai 97, milloin se ensimmäinen UFC ollut, niin yhtäkkiä selvisikin, että se semmoiset pienet brasilialaiset jäbät olikin kaikista tehokkaimpia, koska ne osas laittaa ihmiset sillä tavalla nippuun, että ne ei voinut tehdä mitään. Ja sitten toi, niin kuin siellä Brasiliassa on semmoinen Gracien perhe, joka on kehittänyt tuota brasilijutsua, niin sitten se mullisti. Kaikkien muiden lajien parhaat tajus, että mun pitää osata myös tuo. Joo. Ja sitten se niin kuin, on mullistanut sen kaiken. Mutta joo, anna itsellesi mahdollisuus. Mene joskus YouTubeen, ota silleen rauhallinen tila. Pala kerrallaan. Niin, ja sitten ajatella se, että okei, nämä molemmat ihmiset on halunnut tähän tilanteeseen. Niin. Siellä on lääkärit ja muut ihmiset, jotka katsoo. Ne on valinnut olla täällä. Niin, ne on valinnut olla se. Mutta on se ihan tosi rajua. Silleen, että välillä ihmiset vaan niinku, että ne lyö tai potkaisee toista niin lujaa, että sitten vaan näkee, kuinka elämä katoaa sen silmistä ja sitten se kaatuu niinku tulitikkumaahan. Joo, toi on kyllä niinku niin, tai mä oon päässyt siihen, että mä oon katsonut pari jotain, Savate Aso on se niinku kevyt kontaktiversio, missä just, että ei, full contact on sit mun mielestä, missä on niinku voimaa käyttää joo. enemmän. Mutta ne Savate Aso-matsit on jotenkin, ne on upeita katsoa myös siksi, että kaikki on tosi nopeita ja kaikki koittaa tosi paljon olla niinku liikkeessä ja jaloillaan ja kaikki vähän niinku pomppii siellä ympäriinsä ja koittaa vähän hakea sitä etäisyyttä sellaisilla potkuillakin, mitkä ei osu ja jotenkin se on sellaista, niin kuin, en mua viehättää se, että se on niin sellaista jotenkin, se on niin kevyttä tai sellaista, just että haetaan pisteitä. Jotenkin mä en ole vielä valmis siihen selkeästi, että ihmiset yrittäisi tappaa sua. Niin, tai silleen lyödä ja sen jälkeen kun on osuttu kunnolla, niin vielä sitten lyödä ja niin kuin jatkaa sitä. Se on jotenkin mulle tosi hurja ajatus. Se mulle tuossa UFC:ssä on kaikista vaikein. No hyvä esimerkki siitä oli nytten toi Amir Khan, eikö mikä sen suomalaisen jäbän nimi on? Se oli nyt UFC-matsissa muutama viikko sitten. Ja kun se kolkkas sen vastustajan, niin mitä se teki, niin se juoksi sen luo ja nosti sen jalat ilmaan.
niin kuin, että sen veri menee oikeaan paikkaan. Niin, että niin, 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 sille, joo, niin. Joo. Ja se oli niin kuin se toinen ääripää, että saman tien kun se huomasi, että se on satuttanut sitä toista ihmistä ja se toinen tippui, niin se juoksi sen luo ja rupesi pitämään sen jalkoja. Mutta sitten on niitä taistelijoita, että kun ne huomaa, että ne on saanut sen toisen alas, ne juoksee sen luo ja ne rupeaa hakkaan sitä elotonta ihmistä naamaan niin lujaa, kun ne pystyy. Jep. Kunnes se tuomari katkaisee sen. Joo. Ja sinne perustelee sillä, että no, tämä on laji, jossa voittaja määrätään, ja niin kuin, tässä on se riski, että jos mä lyön tuota toista ihmistä, niin saattaakin nousta ja tilanne jatkuu, niin mä haluan hoitaa sen heti. Jep. Ja sitten siellä on semmoisia niin kuin kohtia, että se ihminen on täysin tiedostamaton, ja sitten sitä vaan lyödään sillä tavalla, että sen pää pomppii niin kuin trampoliinista niin kauan, että se tuomari keskeyttää sen. Ja sen kattominen on mulle ihan tosi, tosi vaikeaa. Joo, se ei, mä en niin kuin, melkein ajatuksen tasolla mä huomaan, että siinä on joku, mikä silleen pelottaa tai ahdistaa tai silleen ei mene myötä virtaan mulle. Mutta se, mitä sanoit tuosta savatesta, mitä sä olit viime viikolla hoksannut, niin se on tosi tärkeä oppi, koska suurin osa vaarallisimmista iskuista tehdään niin, että sä oot just saanut itse osuman. Eli niin. Se on niin sanottu counter, että sä otat vastaan. Jep. Ja silloin, kun se toinen on kesken sitä lyönnin ja se saattaa olla vielä ehkä vähän niin kuin sen lyönnin onnistumisen huumassa, niin silloin se on kaikista haavoittuvimmillaan. Se ei silloin keskity siihen niin kuin suojaamisen tai väistämiseen, koska se on vielä siinä omassa liikkeessään. Joo. Tai siinä. Ja tuolla on esimerkiksi semmoisia ottelijoita, jotka vaan odottaa, että se toinen lyö. Niin. Ja sitten niin kuin se, että niitä osuu, on niille laukaisu lyödä. Niin, se ei ne tietää, että ne tulee ottamaan 100 kertaa turvaa sen matsin aikana, mutta ne vaan kokee, että ne tulee antamaan enemmän. Jep. Yksi oli sellainen just sparri hetki, missä mä tiedän taas niin kuin siellä tunneilla, että siellä ei lyödä lujaa, mutta siellä oli just semmoinen maajoukkueen edustustyyppi, ja se oli kans mulle todella villi hetki, että se vaan niin kuin, se vaan silleen tulee vähän niin kuin kohti, mutta se, mikä se on se sana, unfazed, silleen, että se, sille on niin kuin aivan yhdentekevää, että mitä sä siinä teet? Niin, mitä mä, että osuuks mä sitä vaikka päähän, tai että saaks mä hanskan niin kuin tänne vyöteen sille. Ei sitä kiinnosta yhtään, se vauttelee tässä. Ja sitten hetken päästä se oli niin kuin tosi villi ajatus, vaikka se ei lyönyt niin kuin lujaa, mutta että se niin kuin, että sieltä tuli suora ja suora ja suora ja suora ja suora. Ja samalla se niin kuin pikkusen hivuttautuu koko ajan kohti, ja sitten mä oon sillä lailla, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi mä... Mitä mä teen tässä nyt, niin kuin, miten mä pääsen pois tästä hetkestä, ja sitten, aah niin mä väistän, okei, okay, joo. Mutta se, niin se oli sen taktiikka kans, niin että se ei vaan hellitä, että se vaan tulee sillä samalla kohti, ja että katsotaan kuin tyhmä mä oon, niin, kuinka monta kertaa mä otan sen vastaan. Ja tuossa tilanteessahan se sun kehittynyt aivo oppii lukemaan sitten, että tuossa on patterni, jossa se tekee tota, joka tarkoittaa sitä, että joka toinen nanosekuntti sen käsi on edessä, joka tarkoittaa, että sen tämän puoli on suojaamattomana, jolloin mä pystyn tekemään tämän. Siihen kohtaan mä niinku, joo. Mutta tälleen, tuossa oli se koronatauko 3 kuukautta, kun mä en käynyt siellä sitä ennen 2 kuukautta ja nyt ehkä 2 kuukautta. Mm. Eli mä en oo hirveän... Niinku... Sä alat vasta ymmärtämään, kuinka vähän sä tiedät. Jep. Joo. Niin kun, mä alan... Vähän sen niin kuin nähdä sen ihan pintapölykerroksen alle, että ahaa, tässä on niin kuin ehkä kivenmurikka, joka saattaakin olla joku valtava kallio ja vuori. Tai sille, että se ei niin kuin, en vielä edes tiedä yhtään, miten paljon mä en tiedä, mutta mä niin kuin vähän alan niin kuin hiffata, että mun ei kannata esim. Seistä vaan niin kuin näin siinä. Peuraa jo valoissa. Jep. Mä olin siellä tiistaina painimassa ja sitten menin painittiin ehkä reilu tunti sen mun kaverin kanssa, joka on silleen paininut 12-14 vuotta. Ja sitten me vaan niinku rullattiin ja näin. Ja sitten me alettiin huomaamaan, että okei, että voimat alkaa olla lopussa, että on hyvä lopetella. Ja sitten mä sanoin, että okei, lopeta mut 3 kertaa. Jep. Eli laita mut 3 kertaa lopetustilanteeseen. Ja sitten se oli, okei, mä lopetan sut ensin jalkalukolla, sit mä lopetan sut ristikuristuksella ja sit mä lopetan sut yllätyksellä. Ja sit 4 minuuttia myöhemmin se oli lopettanut mut jalkalukolla, se oli lopettanut mut ristikuristuksella ja se oli lopettanut mut yllätyksellä, vaikka mä koko ajan tiesin, että ristikuristus tarkoittaa sitä, että mun puvussa on nämä kaulukset. Niin se meinaa nyt seuraavan 2 minuutin aikana laittaa kätensä niihin mun kauluksille niin, että sä voi kiristää tälleen. Niin. Että mä teen nyt kaikkeni sen eteen, että se ei pysty tekemään sitä.
mut mun ambitiolla ei ollut mitään merkitystä sen kanssa, että mitä se halusi tehdä. Jos tappelu tai tällainen kamppailu on niin kuin kahden ihmisen psykologiaa, niin niin on myös parisuhteet ja niin kuin kaikki tämä, niin palatakseni vielä ruusuihin ja sen maailmaan, niin... Ja aika pitkälle me onnistuttiinkin. Mutta ihan sama asiahan ne on. Niin, totta. Että ei tämä edes aiheiden vaihtamista. mulla on semmoinen fiilis niin kuin siitä ruusujen maailmasta, että jos ajatellaan, että ruusuissa on niin kuin silleen yksikertojan ääni tai jotenkin silleen, että se on semmoinen maailma, niin musta tuntuu, kun mä ajattelen, että suurin osa kärsimyksestä parisuhteessa ja ihmissuhteessa tulee epätietoisuudesta. Ja varmaan myös niin kuin sen alle kuuluu sit salaisuudet ja kaikki puhumattomuudet ja muuta. Niin sit mulla tulee ehkä yksi niistä asioista, minkä takia ruusuista tulee mulle hyvä tai sympaattinen tai lempeä tai huolehtiva tai joku semmoinen niin kuin caress, niin kuin hyvä fiilis, on se, että musta tuntuu, että se ruusujen kertojan ääni pyrkii välttämään sitä epätietoisuutta. Et vaikka se puhuu vaikeista asioista tai menettämisen pelosta tai kaipuusta tai jostain muusta, niin se silti pyrkii sanottamaan niitä tunteita ääneen. Jep. Ja puhumaan sille toiselle ihmiselle myös. Jep. Ja se on niinku, vaikka ruusujen musa sijoittuu yleensä niinku johonkin sellaiseen todellisuuteen, mikä on irrallaan tästä maailmasta, ja me ollaan koitettu just niin kuin aluksi sanoit, että se on semmoinen oma niin kuin, omat raamit, minkä sisällä kaikki voi heitellä sinne aika pelottaa kaikkia ja ne niin kuin tietää, että mikä konteksti siinä on, mihin tavallaan isoon tarinaan ne kaikki asiat sijoittuu. Niin vaikka se iso tarina meille, me ei yleensä avata sitä, koska se on semmoinen niin kuin työkalu ja vaan semmoinen niin kuin laveerattu pohja tavallaan, mihin me ruvetaan sitä rakentaa, niin vaikka se ei olekaan mitenkään oma elämä kerrallinen, niin sit mä huomaan, että tosi paljon mun laineissa ja sellaisissa mun jossain paloissa, mitä mä sinne niinku itsestäni annan, niin on oikeasti sellaista jotain, mitä mä en välttämättä pysty sanoa ääneen. Et ennen kuin mä oon sen onnistunut saamaan johonkin niinku sellaiseen kokonaisvaltaiseen muotoon johonkin toisaalle edes sellaisena pikku välähdyksenä. Että jos siellä on vaikka joku lause, niin sit mä saatan tietää, että tää kertoo, tää niinku melodian nousu ja tää lausepari kertoo jostain tietystä tunteesta ja tietystä hetkestä ja tietystä jostain tyypistä, minkä mä oon halunnut sinne tallentaa, mutta se ei välttämättä. Se on niin sellaista pirstaleista, että se ei välttämättä, niin kuin, sen ei tarvii aueta. Mun ei tarvii kirjoittaa koko biisiä siitä tyypistä tai siitä. Mut mun täytyy saada se sanotettua silti itselleni, että ennen kuin mä pystyn sanoa sen jollekin ääneen jossain keskustelussa suoraan tai jotenkin. Sen on huomannut, että se on niin kuin ihan täysin mulle semmoinen työkalu jäsennellä omia ajatuksia. Mutta sitten se pitää vaan tehdä sellaisessa muodossa, että se ei kerro suoraan pelkästään mun jutuista, koska se ei ole mulle niinku motivoivaa kertoa. Sittenhän mä pitäisin jotain blogia tai jotain, niinku, missä mä vaan kertoisin kaikkea, mitä mulle tapahtuu. Mutta jotta se on niinku musiikkina mulle kiinnostavaa, niin sen pitää olla sellaista, että sitä pystyy soveltaa muihinkin elämäntilanteisiin kuin mikä vaan mulla niin on. Että siinä on jotain hetkellä Semmoista universaaliutta. Joo, ja sellaista niin kuin muillekin jotain samaistuttavaa kuin pelkästään mulle. Mutta mä oon kyllä ehkä, no siis toi mistä sä puhut on ehkä tietyllä tavalla asia, josta mä oon ollut vähän niin kuin meidän muiden ihmisten puolesta kateellinen taiteilijoille, että taiteilijoilla, ja siis tyhmäähän se on, koska se on kaikilla meillä ihmisillä käytössä, kun vaan rohkenee mennä sinne, ja tää ehkä liittyy just siihen, että kuinka niin kuin taiteilijuus tai sellainen asia, niin sit on tullut vähän niin kuin semmoinen siitä on tullut asia, johon ihmiset kokee, että niiden pitää niin kuin todistaa jotenkin oikeutensa toimia siellä kehikossa, että se on vähän semmoinen, ja suurin osa taiteilijoistahan vaan ihmisiä, jotka on uskaltanut mennä sinne kehikkoon. Mä teen tällaisia asioita, mutta sitten me kaikki,
tämä tietyllä tavalla, että mä teen tätä, niin tämä antaa mulle samaa kehikkoa. Mä voin puhua asioita, joista mulla on jotka on mulle merkityksellisiä, mutta tämä ei ole ihan niin runollista tai abstraktia tai jotain muuta kuin taide voi olla sellaisenaan. Mutta et silti tämänkin kautta mä oon huomannut sitä ja ehkä vielä enemmän just ympärillä olevien ystävämuusikoiden ja niiden saamien palautteiden kautta, mutta että jos ihminen puhuu jostain itselle tärkeästä asiasta ja muuttaa sen jotenkin universaaliksi tai tarinallistaa sen tai jotain, niin ulkopuoliset ihmiset saattaa yllättävilläkin tavoilla saada siitä kiinni. Mm. Se voi olla täysin erilainen se, miksi se koskettaa niitä, tai sitten ne voi päätyä ihan täysin samaan paikkaan. Mm. Että sä puhuit tosta asiasta. Mulla oli tämmöinen tilanne, niin. Ja tämä kuulosti siltä, joo, miltä musta tuntuu. Joo, ja sitten niin kuin varsinkin nytten korona-aikaa, kun mä tein enemmän noita blogeja, joissa mä vaan puhuin itsekseen ja niin kuin jotenkin analysoin kokemaani maailmaa ja jotain niin kuin varattomuutta ja jotain tuollaista, niin mä sain välillä tosi ihmeellisiä palautteita siitä, että se mitä sä puhuit tästä asiasta auttoi mua käsittelemään tätä asiaa tai validoimaan jotakin omaa tuntemusta tai jotain muuta. Mm. Ja sitä mä oon miettinyt nyt niin kuin tänä keväänä monesti, että samalla tavalla kuin aikaisemmin musta tuntui, että mä opettelin niin kuin sanottamiseen uuden kielen, kun mä opettelin sanottaa niin kuin suomeksi Laurin avulla. Ruusut on eka suomenkielinen projekti. Ruusut on eka suomenkielinen, niin kuin meille kaikille itse asiassa. Niin, aivan totta. Kukaan meistä ei ollut tehnyt silleen juurikaan suomeksi mitään ennen sitä. Niin samalla tavalla musta tuntuu, että mä en osaa vielä käyttää kieltä, en englanniksi enkä suomeksi, kieltä niin, että mä osaisin jotenkin sanoa siinä kontekstissa mun ajatuksia vaikka niin kuin yhteiskunnasta tai jostain politiikasta tai jostain, koska mulla ei ole mitään ongelmaa niin kuin puhua niistä asioista ihmisille. Se menee niin kuin toisinpäin. Et tunteet on mulle niitä, mitä mä en osaa sanoa välttämättä niin kuin tälleen ihmiselle ihmisenä, mutta ne mä pystyn laittamaan, niin kuin, ne mä pystyn nivomaan jotenkin musiikiksi. Mutta sitten taas jotkut yhteiskunnalliset asiat, ja että jos mun mielestä joku asia on väärin, tai oikein, tai hyvää, tai jotenkin vahingollista, niin mä en aina osaa laittaa sitä niin kuin musiikkiin. Ja sitten musta oli upea käydä se prosessi nyt niin kuin keväällä, sen kautta, kun nyt oli niin kuin alkukesästä oli noi Black Lives Matter, ne mielenosoitukset ja kaikki, ja sitten mulle tuli jotenkin niin kuin, että oon mä ajatellut niitä asioita tosi paljon, niin kuin vaikka viimeisen ehkä 3-4 vuoden aikana, ja ne on ollut niin kuin mielessä, ja jotenkin oon prosessoinut ja keskustellut ihmisten kanssa, mutta se oli jotenkin niin sellaisella rytäkällä tuli joka puolelta se semmoinen kollektiivinen joku keskustelu. Ja mä niinku tunsin, kuinka mun niinku minusta henkilönä ja mun musiikista katoo niinku värit ja voima, jos ne ei koskaan ole mitenkään sidoksissa tähän niin kuin reaalimaailmaan. Vallitsevaan maailmaan. Niin. Että jos mä en koskaan mitenkään sanallista itselleni sitä, tai kun mä oon vaikka teininä ollut silleen, että mä en päättänyt vaikka mitään mun puoluekantoja tai moraalisia kantoja tai kantoja johonkin uskontoon tai mihinkään sillä sen varjolla, että mä en voi tietää ja että mulla ei ole tarpeeksi tietoa. Ja sehän on tosi hyvä semmoinen niin puskuri mihin tahansa, koska mistään asiasta ei ole koskaan mitään tietoa. Ja sitten mä jotenkin päätin silloin pienenä, että sit kun mä oon iso, niin sit mä päätän mitä mieltä mä oon asioista. Mutta siihen asti mun ei tarvii ajatella mitään, lalalalala. Tai semmoinen niinku aika vetäytyvä reaktio, sanotaanko näin, niin sit mä jotenkin, se oli tosi semmonen niinku fyysinen tunne siitä, että
jos mun sanat ei ota kantaa mihinkään, niin niissä ei ole voimaa. Hmm. Että se niinku, että joko, jos ne ei liity, jos ne ei kommentoi mihinkään yhteiskunnalliseen mitään koskaan, niin sit se täytyy myös niinku perustella, että miksi. Hmm. Tai mun täytyy perustella se itselleni. Mä en ole myöskään sitä mieltä, että taiteen pitäisi aina olla jotenkin suhteen, ei taiteella ole mitään velvollisuuksia kenellekään tai mihinkään, mutta mulla on niinku taiteilijana itselleni velvollisuus olla osa tätä maailmaa ja olla jotenkin silleen jonkun puolella tai jotain vastaan. Tai niinku, se oli se mun kokemus niinku keväällä. Niin sit mä huomasin sen, että se on niinku semmoinen osa-alue, missä mä en vielä ole vahvoilla ja missä mä en osaa vielä niinku taiteilijana toimia, että mun sanat siellä biisikontekstissa olisi jotenkin niinku yhteiskunnallisia tai kantaaottavia, vaikka mä henkilönä olisinkin. Mm. Toi on kiinnostava, tai siis toi mitä sä sanot on jollakin tavalla asia, jonka ympärille mä yritin kehittää kysymystä, niin kuin ennen kuin mä mietin tätä, että mä halusin ymmärtää jotenkin tota ulottuvuutta. Mutta se, mikä sitten tekee mielenkiintoisen, on, että jos kärjistää ton sun äskeisen ajatuksen, niin toisessa päässä on niin kuin jätetyksi tuleminen, ja toisessa päässä on Black Lives Matter, ja sit susta tuntuu, että sulla on niin kuin sinne se kieli, ja sit sulla ei vielä ole sinne toiseen niin, kieleen kieltä. Niin, mulla on silleen tyhjä puhekupla ja joku epämääräinen fiilis. Että... Joo, mutta et sitten, että mikä on se maailma näiden välissä? Niin. Ja kuinka paljon, että sitten just esimerkiksi, että kuinka paljon meidän niin kuin just iskelmämusiikin tai popmusiikin kulttuuri ja siinä puhutut teemat ja kaikki se vaikuttaa siihen. Ja räphän on ollut tosi mielenkiintoinen viimeiset 30 vuotta siinä, että se on ehkä omalla tontillaan laajentanut tosi paljon kaikkea, koska se on ollut vähän niin kuin silleen puhemusiikkia, niin mistä kaikesta voidaan puhua. Ja onhan se niin kuin laajentunut, onhan se, niin kuin, että joka paikassa me löydetään uusia tapoja, että kaikki laulut, ei ne nyt ole ikinä kertonut, mutta että kaikki laulut ei enää kerro rakkaudesta pelkästään. Mutta että toi, että kun sitten... Noihan on molemmat myös vähän silleen ääritunteita, niin että toinen on yhteiskunnallinen, maailmallinen tai niin kuin maailmaan liittyvä ahdistus ja toinen jotain niin kuin näitä meidän hyvin henkilökohtaisia rakkaus, bla bla bla. Niin mikä on se kaikki universaali siinä välissä, josta olisi hyvä myös puhua, koska sitten taas esimerkiksi just tämä parisuhdekäsityksen ja romantiikan käsityksen ja romanttisten odotusten ja kaiken tämän kehikon uudelleen käsittely tai uudelleen keskustelu on tuntunut mulle viime vuosina tosi tärkeältä, niin sit mun mielestä esimerkiksi ruusut osallistuu siihen keskusteluun tosi paljon, joka taas on yhteiskunnallista keskustelua jo. On se myös, niin. Ja sitten, että, niin kuin, että jos meidän jotkut niin kuin perhemallit ja parisuhdeodotukset ja noin, niin ne on hyvin yhteiskunnallisia asioita, ja sitten toisessa päässä on joku poliisiväkivalta tai joku muu, joka on tosi yhteiskunnallinen asia, niin mitkä on ne kaikki muut yhteiskunnallisten asioiden kirjo siinä välissä, josta myös voi puhua ja kaikkea muuta. Niinpä. Ja mut se on, niin, sanoma. Ei kun siis vaan sitä mietin, että olisi vaikka jotenkin, olisi tosi ihana osata sanottaa joku semmoinen tosi koskettava kappale siitä, miten vaikka rakenteellinen rasismi on todellinen asia. Ja miten se on todella iso ja vaikea ja jotenkin semmoinen käsittämättömän laajalle ulottuva mörkö, mikä olisi pakko saada aika pian puretuksi. Mut miten tolla, tai että toi ei ole sellainen ajatus, mistä mä osaisin niin kun, mistä mä osaisin laulaa. Että se on semmoinen asia, mistä mä osaan kuunnella ihmisiä, jotka siitä puhuu tai muodostaa jonkun mielipiteen tai äänestää silleen, että se tulisi puretuksi, mutta mä en osaa tehdä siitä jotain niin kun musiikkia. Niin se oli jotenkin se tajuaminen, että multa tavallaan puuttuu siitä niin kuin mun taiteesta joku perustavanlaatuinen osa tätä maailmaa, mikä on mussa ja mitä mä niin kuin koitan itsessäni kehittää ja oppia ja jotenkin viedä eteenpäin, mutta se ei vaan niin kuin
mä en osaa kääntää sitä taiteeksi. Mutta tuossa musta tuntuu, että sun tapauksessa tuossa on niinku se lohdullinen tai inspiroiva lähtökohta, että se tulee sun sisältä se tarve, ei ulkopuolisesta vaatimuksesta, niin, joka on mun mielestä tosi paljon turvallisempi ja kehittävämpi niinku ympäristö. Ja tuosta vaikeista ongelmista tai vaikeista asioista ja niiden keskustelusta, niin mä oon nyt jotenkin miettinyt tosi paljon. Mä tapasin viime viikolla sen Ujuni Ahmed-nimisen tytön, joka on taistellut tätä niin kuin naisten tai tyttöjen ympärileikkauskulttuuria, tai niin kuin se puhuu silpomiskulttuuria vastaan ja kaikki tämä. Ja sitten me puhuttiin monta tuntia ja mä aloin ymmärtää sitä enemmän. Ja sitten mä löysin sen yhtymäkohdan mun omaan elämään, että kun mä oon kasvanut uskonnollisessa kulttuurissa, niin mun elämään on kohdistunut asioita, jotka mä voin jälkeenpäin ajatella, että ne on ollut haitallisia mun kehityksen tai maailmankuvan tai jonkun muun kannalta, mutta mä tiedän, että ne on tullut rakkaudellisesta paikasta. Mä tiedän, että mun vanhemmat on niitä asioita muhun laskiessaan tehnyt sen puhtaasta rakkaudesta ja siitä ajatuksesta, että jos ne auttaa mua kasvamaan oikeaan suuntaan, niin mä pääsen taivaaseen helvetin sijaan. Ja sitten toi niin kuin maailman hirvittävin ja kammottavin ja jotenkin kuvottavin asia, niin kuin pienten viattomien lasten silpominen, joka on näyttäytynyt aina semmoiselta niin kuin täydelliseltä pahuudelta, niin sitten mä tajusin sen keskustelun kautta, että ai niin, se tulee samasta paikasta. Mm. Se tulee hyvää tarkoittavien lapsiaan yli kaiken rakastavien ihmisten maailmasta. Se on niin vaikea päästä siihen, niin kuin, siihen sen motiivin ja sen hirveän elämää rajoittavan teon ja päätöksen niin kuin väliin. Joo, ja siinä, koska niin kuin, että mä oon ottanut niitä steppejä siinä välissä, se, että kun se toinen koskee silleen, niin kuin vaikuttaa fyysiseen todellisuuteen, niin kuin ihmisen fyysiseen kehoon peruuttamattomasti, niin se on niin kuin jonkinlainen ääripää. Ja sitten niin kuin mitä mä löydän lähempää on sitten se, että miten vaikka joku lestadiolaisuus on suhtautunut homoseksuaalisuuteen, tai miten se on kertonut 13-vuotiaille pojille, että niin kuin, jos sä pidät pojista, niin sä joudut helvettiin, tai mitä tahansa, että siellä niin kuin, että se vaikutus ihmisen elämään voi niin kuin intensiteetiltään olla samankaltainen, vaikka se ei ole niin kuin millään tavalla mitattavissa, eikä noiden asioiden, kauheiden asioiden ei tarvitse olla verrattavissa, mutta että se logiikka on ihan täysin sama. Mm. Niin sitten mä pystyn vähän niin kuin kräkkäämään aivoni sinne ihmisen silpomisasiaan sitä kautta, että mä näen sen jossain itselleni läheisessä kulttuurissa siinä, että mä näen ihmisiä, jotka mä tiedän, että ne on hyviä, rakastavia ihmisiä, ja ne toivoo lapselleen kaikkea hyvää, ja sitten ne kertoo lapselleen asioita, jotka vaikuttaa niiden tulevaisuuteen ikävällä tavalla. Niin sitä kautta pääsee vähän niin kuin just siihen niin kuin sen kaupunottavan tekemisen ja sen välittämisen väliin ja niin kuin siihen. Mutta että sitä kautta sitten tulee sen, että että vittu, miten vaikea ongelma tämä onkaan. Koska silloin sille ihmiselle tai sille kulttuurille, joka ajattelee, että mä pelastan lapseni kauheuksilta tekemällä sille näitä kauheita asioita, niin se pitää saada ymmärtämään, että se mun alkuperäinen ajatus siitä, että mitä kauheutta mun lapselle seuraisi, niin se ei välttämättä olekaan absoluuttinen, tai se on joku, joka on opetettu mulle vaan kulttuurista jäänteiden myötä. Jep. Ja jos siinä on niinku, jos jossain sellaisessa varjeluksen, niin kuin, että haluaa lapselleen jotain taivaspaikkaa tai jotain niin kuin, yhteisön sisällä jotain hyvää. Että jos siinä niin kuin, se pelko on se, että se suljetaan yhteisön ulkopuolelle, niin tavallaan sen niin kuin normalisointi. Niin, että se ei olekaan maailmanloppu, jos se on täysissä ruumiin ja sielun voimissa kuitenkin siellä yhteisön ulkopuolella, niin se on niin kuin, vaikka sekin on hirveä asia, mutta et se on sille, jos pitää valita, niin se on jo niinku yksi askel vähän parempaan, että siellä yhteisön ulkopuolella on elämää, mutta sitten vielä se, että kun sitä ei tarvitsisi jotenkin, en mä tiedä, se on vaan niin raju ajatus kaikin puolin se, että sellaisesta, mikä ehkä siinäkin huomaa sen, että hyvä ja paha on niin subjektiivisia monesti. Ei näin. Ole absoluuttista hyvää ja absoluuttista pahaa, on vaan niinku asioita, mitä ihmiset tekee itselleen tai toisilleen, ja sit niillä on erilaisia vaikutuksia. Ja sit niitä pitäisi pystyä tarkastelemaan silleen, että no, tämä vaikutus on itse asiassa katastrofaalinen, tai tämä vaikutus on itse asiassa tosi, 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 tosi vahingollinen, tai jotenkin, että tämä vaikutus taas sitten ei ole ehkä ihan niin vakava kuin miksikä se maalataan, niin sitten se niin kun
mä en nyt tiedä, mikä tämä mun pointti on tässä, mitä mä koitan muotoilla, mutta... Ehkä se pointti on se, että ne on niin vaikeita asioita, että näistä on hankala muotoilla mitään järkevää. Niin, ja että se on tosi hurjaa. Niin, ja sitten just toi, että jos ihminen pystyy tai sille pystytään näyttämään tai se pystyy vahvistumaan siitä, että haa, että tämän, vaikka tämän yhteisön tai kulttuurin ulkopuolella on elämää tai sillä voi olla hyvä elämää, mutta kun sitten se ongelma tulee siitä, että kun esimerkiksi lestadiolaisuudessa on ihmisiä, joille tämä elämä näyttäytyy vaan tryouttina sitä niin kuin jälkimmäistä niin varten, että tämän elämän mittarit ei oikein päde, että niin kuin, yksi Raamatun sanonnoista on, että kärsi lopussa kirkkaimman kruunun saat. Mm. Niin kuin, että tämän elämän hinta on se, että ne ehdot ja reunaehdot on tullut jostain ylhäältä joillain kivitauluilla ja niiden tulkinnoilla vuosituhansia sitten. Ja sit meidän tehtävä on nyt pelaa tämä nakki ja sitten me saadaan se palkinto. Jep. Ja, niin, mikä toisaalta siis, jos, tai että kaikki nuo ajatukset on käännettävissä myös voimavaraksi. Toikin on semmoinen, että et jos on tosi rankka elämä tai tosi rankka kausi, niin toihan on ihan mieletön voimavara. Niin. Se, että et tässä on pakko olla jotain järkeä joskus vielä. Että mä jaksan tämän ja sitten tähän tulee joku selko jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa mä saan hengittää ja niinku päästä tästä rämpimisestä ja tuskasta. Niin sehän voi olla hyväkin, mutta sitten jos se kääntyy sellaiseksi, että sillä, niin kun, sillä rajoitetaan muita tai vahingoitetaan muita tai vahingoitetaan itseä tai jotenkin se on niin vaikea jotenkin, että missä vaiheessa se kääntyy sellaisesta työkalusta itselle niin joksikun nyrkiksi muille ihmisille. Joo, siis sen jälkeen, kun mä oon itse prosessoinut yhden mulle opetetun uskonnon ja uskonnollisen ajatuksen ja käynyt sen läpi, että mitä mieltä mä oon siitä ja mitä mä tulkitsen ja miksi musta tuntuu, että maailma menee niin ja näin ja noin ja maailmassa uskotaan niin ja näin ja noin, niin sit mä oon tullut ainakin toistaiseksi maan paikassa, että mä en näe niin kuin uskonnollisia mun omassa elämässä ja mun ajatus niin kuin nykyisellään on tosi paljon se, että usko itsessään, just niin kuin sanoit, niin se voi olla ihmiselle tosi hyvä asia, ja mulla ei ole siihen, niin kuin mä en koe, että mulla on mitään oikeutta tai tarvetta muodostaa siihen kantaa, että onko se hyvä tai huono asia, että ihmiset uskoo johonkin, mutta se ongelma tulee sen uskonnon kohdalla. Että sit kun meillä on joku ulkopuolinen auktoriteetti, että niin kauan kuin ihmisen jumalasuhde esimerkiksi on henkilökohtainen. Että mä uskon tällaiseen ja niin kun tää tuottaa mulle sitä tätä ja tuote ja mä uskon tällaiseen, niin sit se on mun mielestä hyvä ja ihana asia, jos se tuottaa ihmiselle hyvää. Mut sit heti, jos se ihminen joutuu kysymään ulkopuoliselta rakenteelta, että uskonko mä oikein, tulkitsenko mä oikein, bla bla bla, niin jep, sit se väkivallan kehikko ja kaikki ne ikävät asiat tulee siihen päälle. Ja sitten niin kuin jälleen kerran toi on mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki niistä asioista, joissa aikaisempina vuosisatoina me ollaan ehkä tarvittu ton kaltaisia asioita. Meillä ei ole ollut, tai ei ole välttämättä tarvittu, mutta että se on ollut luonnollista, että niitä on syntynyt. Me ollaan tarvittu epätoivoisesti jotain niin kuin työkaluja, joilla me yhteisöistetään itseämme ja luodaan jotain juttuja. Mutta sitten niin kuin nykyteknologisessa maailmassa ei me tarvita enää niin paljon. Kyllähän se näkyy, miten uskontojen niin kuin tarpeellisuudelle on käymässä. Myös musta se on niin kuin upea ajatus, että joku semmoinen pyhän kokemus syntyy niin kuin meissä ja syntyy ihmisaivoissa. Mä oon monesti kokenut, vaikka mä en just myöskään ole niin kuin uskonnollinen yhtään ja en, niin kuin, en koe mitään uskontoa oikein niin kuin kauheasti omakseni. Mutta mulla on lukemattomia sellaisia hetkiä elämässä, missä mä oon tajunnut sen, että mikä on pyhä, mikä on niinku, miltä pyhä tuntuu ja miltä se niinku, miten se jotenkin ottaa ihmisen syleilyyn ja sellaiseen ja on joku yhteys joko itseen tai muihin ihmisiin, ja musta se on niinku ihan rajattoman kaunis ajatus jo itsessään, että se tuntuisi tosi ylimääräiseltä liimata siihen jonkun uskonnon niinku
otsikko silleen, että kristinusko niin. Tai joku islam. Tai se, semmoinen, että se on ihanaa, että jotkut pystyy jonkun uskonnon kautta niin kuin löytää sen saman, mutta mä oon vaikka sitä mieltä ihan täysin, että joku akustiikka voi olla pyhä asia. Ja että sen takia jotkut vaikka kirkot on rakennettu sellaisiksi korkeiksi ja kaikuisiksi, koska se on vilpittömästi vaikuttava ja mykistävä niin asia se, että tulee niin, niin kuin, ihminen tulee niin pieneksi niin isossa tilassa. Ja se on jotenkin semmoinen, toki kuoroissa silleen, laulaneena, niin se on myös sellainen, mihin mä oon itse ehdollistunut niin kuin lapsesta lähtien, että siellä tota, jossain kaikuisessa kirkkoakustiikassa silleen, lauletaan jotain intervalleja, jotka jotenkin kajahtaa. Mm. Mutta se on myös sellainen, mikä, niin kuin, mikä on mulle sen jälkeen eri konteksteissa tuonut sellaisen jonkun rauhan, mihin ei liity mikään yliluonnollinen, vaan että se on silkka se, miltä asiat kuulostaa jossain tilassa, niin mä saatan mennä siitä ihan sellaiseksi niin kuin jotenkin ylimaalliseen. Joo, sellaiseen, että tämä on jotenkin sellaista kauneutta, mitä mä en tiedä, mistä tämä tulee. Ja tavallaan tiedän ihan täysin, että se on siitä. Mutta toihan on ollut varsinkin vuosisatoja sitten, mutta et edelleenkin, niin sehän on vähän niin kuin taikatemppu, joka meille näytetään. Niin. Et me ihmiset, jotka puhutaan näin, me lauletaan, se kuulostaa tietynlaiselta. Yhtäkkiä me mennään jonnekin tilaan, jossa se ääni tulee joka suunnasta. Ja siinä on niin kuin semmoinen taivaallisuuden fiilis ja kaikki se. Ja mä rupesin huomaan sen jossain vaiheessa. Mä en tiedä, siis mun on vähän hankala puhua niistä omista uskonnollisuuden vuosista siksi, että mä en oikein tiedä, kuinka paljon mä ikinä uskoin ja kuinka paljon mä toteutin sitä. Mutta sen jälkeen, kun mä olin niinku tullut selkeäksi sen kanssa, että mä en usko enää tiettyihin asioihin ja nämä asiat, niinku, että jos musta tuntuu ihanalta tai musta tuntuu ihmeelliseltä, niin se ei nyt varsinaisesti ole se Jeesus, joka mua koskettaa, vaan tähän joku muu selitys. Niin sen jälkeen ne kaikki pyhän kokemukset on muuttunut vaan niinku tieteellisiksi todistukseksi elämän ihmeellisyydestä ja elämän ihanuudesta. Tai se, että mikä tahansa hämmästyttävä kokemus, niin mä pystyn saamaan vähän niin kuin siitä tieteellisestä polusta kiinni, että haa, täällä kirkossa, että meillä on tämä äänien harmonia, joka me ymmärretään jo, mistä se tulee, ja sitten on tämmöinen vitullinen tila, joka kaiuttaa sen joka suunnasta, ja tämä tuntuu ihan älyttömältä, ja tämä kuulostaa ihan älyttömältä, mutta tälle on looginen syy. Jep, mä saan sen ihan täysin saman fiiliksen, vaikka jossain... No siis, mä oon joskus jäänyt vaan rautatieasemalle silleen siihen asemahalliin vaan jotenkin kuuntelemaan, koska siellä oli jotenkin tarpeeksi vähän ihmisiä, että se ei mennyt sellaiseksi sekamelskaksi, vaan se oli semmoinen vaikuttava hetki. Ja sit mä tajusin, että tää on ihan täysin se sama kuin minkä mä oon joskus kokenut jossain Köllin tuomiokirkossa, kun siellä oli joku Jumalan palvelus käynnissä ja semmoinen, en mä sielläkään niinku, en ole mennyt vaikka mihinkään eturiviin, mutta ihan vaan se äänimaisema ja joku semmoinen niinku, se tuntuu itsessään pyhältä. Siellä voisi olla joku maallinen teksti tai joku niinku, maallinen esitys käynnissä, mutta vaan se niinku, sen takia mä tykkään vaikka jostain ambient musasta välillä, koska siinäkin niin kuin pyritään sellaiseen, tai en voi puhua kenenkään puolesta, että kuka pyrkii mihinkin, mutta niin kuin välillä tuntuu, että siinä on saavutettu jotain sellaisesta valtavasta tilasta ja valtavasta jostain niin kuin yhteydestä johonkin. Ja ihan vaan siis niin kuin bändikeikoilla se, että ihmiset hengittää samaa ilmaa ja on jotenkin, nyt kuulosti korona-aikaa silleen vähän oudolta, kaikki hengittää samaa ilmaa ja jotenkin on lähekkäin ja laulaa jotain tai huutaa jossain kohtaa tai tanssii samaan rytmiin ja semmoinen niin kuin joku yhteinen asia, joku yhteisöllisyys, niin se on musta niin kuin, se on tosi pyhää. Jos mulle olisi lapsena kerrottu, tai mun ympärillä oleville ihmisille olisi lapsena kerrottu se, että se sama fiilis, jonka mä koin lestadiolaisten seuroissa, jossa oli niin kuin silleen
turvallinen sosiaalinen konteksti ja useita satoja tai suviseurojen tapauksissa useita tuhansia ihmisiä, jotka laulaa kauniita hengellisiä lauluja ja jakaa sen. Niin jos mulle olisi silloin joskus 11-vuotiaana sanottu, että sä tulet kokemaan tämän saman pyhyyden kokemuksen silleen kaikun tanssilattialla huumeita käyttävien ihmisten keskellä niin kuin pimeässä, niin se olisi ollut, ensinnäkin se olisi ollut loukkaus sille mun ympäristölle ja sitten tietynlainen järkytys mulle itselle. Jep. Mutta et sitten mä oon niinku kokenut useita semmoisia hetkiä, että mä oon ollut aikuisiällä just jossain tanssilattialla tai jossain metsäbileissä tai jossain niinku sen lestadiolaisuuden näkökulmasta tosi tosi syntisessä paikassa. Jep. Ja kokenut ihan täysin samoja niinku pyhyyden kokemuksia. Jep. Ja se on ollut tosi silleen niksauttava ja nyrjäyttävä asia, että haa, tästähän tässä on kysymys. Mm. Ja sitten sitä kautta mä oon jotenkin ruvennut, en mä tiedä, tämä nyt on vähän side note, mutta että mä oon miettinyt tosi paljon sitä, että mikä on kirkkojen tulevaisuus, jos kirkkojen jäsenistä enää 27% uskoo kristilliseen Jumalaan. Mm. Niin sit mä oon hakenut vastausta tosi paljon siitä, että mitä jos kirkot jatkossakin olisi kristillisiä rakennuksia, mutta että se tarjoaisi tilat myös kaiken muun arjen yläpuolelle nostavan kokemiseen. Että niin, siellä olisi joogaa ja meditaatioita ja teknoklubeja ja niin kuin mitä tahansa, mitä ihmiset tekee tullakseen pois siitä sen arjen niin kuin vaatimuksista ja rytmistä. Ja monissahan kirkoissa onkin just jotain. Niin kuin sitä on yritetty vähän. Jep. Mutta et sitten ehkä meille niin kuin rivikansalaisille se edelleen niin, kuuluu, että se Jeesuksen se henki on vähän siinä. Ja sitten meillä on kaikissa meidän kaupungeissa on superkauniita rakennuksia keskellä kaupunkia, joiden käyttöaste on tosi, tosi, tosi pieni. Varsinkin jos katsotaan sitä kuutiotilaa, niin niistä käytetään niin, niin pieni prosentti sen potentiaalista. Jep. Vielä ehkä niin kuin yksi sellainen asia, josta mä halusin puhua sun kanssa, oli se, että niin kuin yksi tapa lähteä tätä keskustelua olisi sellainen niin kuin suomalainen, miten sä kehtaat. Mutta mitä mä tarkoitan sillä on se, että sun tekemisessä niin ilahduttavalla tavalla tuntuu olevan läsnä. Okei, sä oot tietyllä tavalla valinnut sen musiikin kehikoksi, tai se on niin kuin paljon, missä sä teet, mutta silti tuntuu, että sun tekemistä, että sä annat hirveän vähän maailman vaatimusten määrittää sitä, mitä sä teet. Ja minkälaisen polun lopputulema se on, tai minkälaisista asioista sä koet, että se johtuu, että sä joko annat tai luontaisesti käytät sen vapauden? Se on osittain sitä, mistä aikaisemmin puhuttiin, että jotenkin haluaa ottaa vastaan kaiken hyvän, mitä elämä tavallaan tarjoaa. Ja osittain se on myös ainakin joskus aluksi oli sitä, että pelkää, että jos mä en nyt hyväksy tätä tilaisuutta ja lähde tähän mukaan, niin sitten ei tuu enää, kukaan ei kysy mua enää mihinkään. Niin sitten jotenkin sellaisen pelon niin kuin kompensoimista sillä, että lähtee vähän niin kuin kaikkeen messiin. Mutta sitten mä oon myös oikeasti todennut sen, että mä tykkään siitä, kun on niin kuin useampi asia kerrallaan käynnissä, koska se tarkoittaa sitä, että mulla on vähän semmoinen niin kuin ylistressaamiseen ja yliajatteluun niin kuin, tai ylianalysoimiseen taipuvainen mieli, niin mä en ehdi tehdä sitä. Kun sä täytät aikasi monilla asioilla. Niin, silleen, että mä en ehdi stressaa liikaa jostain yhdestä ja mä en ehdi niin kuin pilata jotain yhtä asiaa sillä, että mä niin kuin menen umpisolmuun sen kanssa, koska mulle ei ole tavallaan millekään projektille antaa aikaa muuta kuin sen verran, että mä saan niin kuin intuitiolla jonkun asian tehtyä, jonkun oman osuuteni, ja sitten mun pitääkin jo niin kuin luottaa siihen, että se on ihan hyvä, ja nyt mä en ehkä niin kuin silleen miettiä tätä liikaa, että nyt pitää tehdä seuraava asia, niin sitten se on niin kuin se on osaltaan sitä, että mä nautin sellaisesta multitaskäämisestä vähän. Kaikki on kuitenkin niin kuin aika siinä musaraamien niin kuin sisäpuolella, niin sit se on tavallaan johdonmukaista ja virtaviivasta ja tavallaan sellaista ihan täysin hajautettua tekemistä. Ja sitten niin, että mä niin kuin nautin siitä ja sitten toisaalta myös mä oon vaan päättänyt joskus, että jos mulla ei ole painavaa syytä sanoa ei, niin mä haluan sanoa kyllä. Hmm. Toi on niin kuin toinen näkökulma tuohon kysymykseen, mitä mä esitin.
se, mikä mua kiinnostaa vielä ehkä enemmän, on se, joo, toi on mun mielestä myös yhteiskunnassa niin kuin rohkaistavaa ja ihanaa, että ihmiset tekee, ja niin kuin, se on super inspiroivaa, miten sä toimit toi niin kuin moniin suuntiin tai monilla tavoilla tai monia yhtä aikaa tekemisen ajatus, mutta että se, mikä mua ehkä niin kuin tossa kysymyksessä kiinnostaa vielä enemmän, on se, että jos mennään sinne niin kuin yksityiskohtiin tai vaikka sen itse musiikin tekemiseen. Että just toi, mitä puhuttiin ruusuista, että se ei ole täysin popmusiikkia, se ei ole täysin keino, niin kuin modernia sävellysmusiikkia, se on vaan asioita. Tai että se, että sulla on lyriikoissa öhö. Niin se, että niin kuin se, joka varmasti niin kuin tehdessä voi olla tosi hankalaa saada kiinni, mistä se tulee, mutta mua kiinnostaa se, että, koska toi on mun mielestä niin kuin ensiarvoisen tärkeää, jos me halutaan ratkaista tulevaisuuden ongelmat. Puhuttiin ihan sama demokratiasta tai ilmastonmuutoksesta tai mistä tahansa, niin meidän pitää löytää ajatuksia, jotka ei löydy annetuista kehikoista. Ja sit sä selkeästi pystyt tekemään musiikin sisällä niin, että kun sä istut kiipparina päälle tai kun sä kirjoitat lyrikoita, niin sä onnistut toimimaan kehikossa, joka ei ole annettu. Niin minkälaisista asioista sä koet, että se taas tulee semmoinen niin kuin sen luomisen yksityiskohtiin liittyvä rajattomuus tai uskallus mennä niiden annettujen kehikkojen ulkopuolelle? Minkälaisia asioita sä tunnistat sun elämänpolussa, joita sä koet, että ne on ehkä vaikuttanut siihen? Kyllä se valuu sieltä musiikista myös mun elämään niin kuin muihin osa-alueisiin. Se, että mun on tosi vaikea motivoida itseäni tekemään elämässä juuri mitään, mikä mua ei kiinnosta silleen aidosti. Mikä näkyy siinä, että mä en ole No lukion jälkeen mä kävin itselleni hatuntekijän ammattitutkinnon. Siis modisti. Modisti olen, kyllä. Ja oli silloin 2 vuoden koulutus, kun oli käynyt. Hatuntekijä kuulostaa niin hauskalta. Se oli tosi kiva. Mä tykkäsin siitä tekemisestä tosi paljon. Mutta siis se oli 2 vuoden koulutus. Mä kävin sitä niinku ensin 1 vuoden eri linjalla. Sitten mulla meni päivärytmit niin sekaisin, että mulla oli pakko keskeyttää se koulu. Pidin välivuoden. Ja sitten 2 vuoden koulutuksen mä aloitin uudestaan eri linjalla, tällä hatuntekijälinjalla. Ja mä kävin sitä 2,5 vuotta. Että niinku semmoset arkielämän niin kuin ne kunnon raamit tavallaan, ne mitä niin kuin pitäisi tehdä, niin ne on mulle aina ollut vähän sellaista rämpimistä ja semmoista tahmeeta, että ei vaan niin kuin, ei oikein lähe. Ja se on osaltaan varmasti myös sitä, että mulla ei ole ihan hirveästi sellaista niin kuin jotain itsekuria tai että saatan olla hyvinkin laiska, mutta osaltaan myös sitä, että mä en niin kuin näe välttämättä, että mikä pointti siinä on, tai että se ei niin kuin vaan motivoi mua. Mä en näe, mikä järki siinä on tehdä jotain asiaa, josta mä en niin kuin saa itselleni ihan kauheasti irti. Ja pystyn kyllä tekemään, mutta se niin kuin, ja pystyn nauttimaankin siitä, mutta se on vaikea niin kuin lähteä siihen tekemiseen alkuun. Mutta että sä selkeästi myös teet elämässä asioita sen eteen, että sä et joutuisi niihin tilanteisiin, jossa sä joutuisi tekemään asioita, joita vaan pitää tehdä. Joo. Kyllä mä oon niinku sen päättänyt myös, että vuosia sitten, että mä en tee kusipäiden kanssa ja mä en tee asioita, mitä mä en halua tehdä. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki musa, mitä mä teen, on niin kuin vähän sellaisella ajatuksella, että mä tekisin tätä, vaikka mä en saisi tästä rahaa. Että sen täytyy olla tarpeeksi kivaa ja tarpeeksi motivoivaa, että mä tekisin sitä, vaikka siitä ei olisi luvassa mitään palkkiota. Ja se on pitänyt aika hyvin. Ja luetko sä myös oikein, että viimeisen 12 tai 14 vuoden aikana on paljon ollut myös tehtyjä asioita, joista ei ole saatu mitään rahaa? On ollut aika monta mahtunut sellaiseen. Ootko sä elänyt periaatteessa musiikilla viimeiset 14 vuotta? En. Et, mitä 5 vuotta. Mitä sä oot tehnyt? Sitten mä oon ollut opintotuella opiskelija, tai sitten mä oon ollut jossain RL töissä tai tehnyt satunnaisia jotain toimistosijaisuuksia tai ollut astiakaupan myyjänä tai niin kuin vähän kaikkea. Koska asiakaspalveluduunit on mulle ihan silleen luontevia, musta se on ihan hauskaa välillä höpistä ihmisten kanssa jossain tiskin takana ja niin kuin
aihe, tai myytävästä aiheesta riippumatta se on niinku mulle ihan ok ympäristö olla, paitsi sitten, kun sitä tekee tosi pitkään. Et kyllä mulla sitten, mä olin R-lläkin 3,5 vuotta, kaksi vuotta siitä meni tosi hyvin. Mulla oli tosi kivaa, mä jaksoin tehdä tosi monta vuoroa, olin eri kiskoilla ja tulin jotenkin hyvin juttuun muiden kaikkien työntekijöiden ja asiakkaiden kanssa ja se oli ihanaa. Mutta sitten viikat 1,5 vuotta oli sellaista, että mä yritin tasapainoilla sen niinku duunin ja koulun ja bändin kanssa ja silloin oli tuore parisuhde, muistaakseni, en mä muista mitä vuosia nämä on ollut, mutta kuitenkin sille aika intensiivisiä asioita niinku 4 yrittää elämään kerralla mahduttaa, niin se oli aika jotenkin, että sitten siinä vaiheessa huomasin, että mulla niinku loppuu vaan niinku henkinen joku kapasiteetti siihen multitaskäämiseen, että sitten jos ne on niinku aivan eri aiheita, ne asiat, mitä mä niinku yritän pallotella, niin sitten mulla loppui kaikki energia. Ja sitten se viimeinen 1,5 vuotta oli sellaista, että koko ajan oli semmoinen olo, että mä en pysty tähän, että mun on pakko karsia jostain, ja mä en voi silleen poistua tästä parisuhteesta, koska se on asia, mikä tuntuu musta hyvältä ja lataa mua, ja silleen, mihin mä laitan energiaa, ja se on niinku tärkeä mulle. Sitä mä en pysty niinku poistaa elämästä. Mä oon skippaillut näitä koulutunteja ja silleen sen mä pystyn ehkä jättämään ja okei, pidetään välivuosi siitä. Ja nyt on enää työ ja bändi ja parisuhde. Ja sitten alkoi sekin tuntua vähän silleen raskaalta ja sitten mä totesin taas, että no niin, lasketaan uudestaan tämä. Et parisuhde ei pysty luopumaan, että se on liian tärkeä ja liian jotenkin merkittävä. Bändi ei pysty kyllä vitullakaan luopumaan tai silleen, että ei, se ei onnistu. Et mä tuun hulluksi, jos mä en saa niinku tehdä mitään musaan liittyvää. Tää on liian tärkeä, liian kiva asia, että mä pystyisin luopua siitä. No, ehkä mä lopetan nää duunit. Ja sitten se oli, tai on ollut niinku eri sellaisia mittasuhteita, että missä määrin noita eri asioita on ollut niin kuin mun elämässä. Ja viimeksi mä oon ollut duunissa niin kuin ihan vaan astiakaupassa 2017 loppuvuodesta. Ei kun 2000, niin just 2017 loppuvuodesta, eli en ihan kauhean kauan aikaa sitten. 2,5, vajaa 3 vuotta sitten. Vai 2018 loppu? No ihan sama. Kuitenkin oliko niin kuin Ruusut-levy tullut jo vai ei? En mä muista. Se oli kuitenkin tässä niin kuin, se oli ehkä 2018. Niin mua kiinnostaa ehkä se, että lopetit sä duudit ennen kuin musiikista tuli enemmän rahaa. En. Se oli ehkä 2018 loppu. Niin, että musiikkiraha oli alkanut jo pikkuhiljaa tulla sisään. Joo. Ja sit sä pystyit lopettamaan sen. Joo, tai että 2015 mä niin kuin lopetin koulun käymisen. Mä olin silloin Metropolialla kulttuurituotantoa opiskelemassa. Mä olin mennyt sinne sen takia, että se niin kuin tukee musan kanssa ja että siitä on mulle hyötyä. Ja mulla silloin oli semmoinen hetki, että mulla oli aikaa käydä koulussa ja niin kuin aikaa laittaa siihen itsestäni. Mutta sitten kun 2 vuoden jälkeen musahommat alkoikin vetää ja sitten sitten koulusta tuli niin kuin vähän painetta panostaa siihen enemmän, niin sitten mä totesin, että jos mä valitsen nyt panostaa tähän kouluun, niin sitten se tarkoittaa sitä, että mä keksin taas jonkun syyn, miksi mä en hyppää täysillä musaan. Nyt on se niin kuin hetki, että mulla on varaa olla 3 kuukautta, eli se työkkärikarenssiaika silloin, niin on varaa olla jotenkin asuu ja syödä ja silleen hengailla, että tämä voi kestää 3 kuukautta tai tämä voi kestää seuraavat 50 vuotta, mutta nyt mun on pakko tehdä se valinta, että mä hyppään tähän musaan täysillä, koska jos mä tässäkin vaiheessa vielä keksin syyn nyt panostaa kouluun ja jotenkin hylätä sen musa-ajatuksen, niin sit mä keksin kyllä aina jonkun syyn. Niin, aivan. Että sit se ei vaan
sitten se ei tule tapahtuu. Mä en tiedä, joudutko sä kamppailemaan tai joudutko miettimään sitä, että tuleeko sulla tulevaisuudessa hetkiä, jolloin sä joudut miettimään jotain valintoja, järkevyyksiä tai merkityksellisiä tai muuta, mutta jos ajatellaan niitä asioita, mitä mä niin kuin ajattelen musiikille arvokkaaksi tai tärkeäksi, niin eilen taas ton teidän levyn kuunnellessa mä koin hetkiä, jossa se musiikki niin kuin transcendentoitui, eli se meni pois ajasta, se meni pois tekijöistä, se meni vaan siihen, että maailmassa on musiikki, joka on ollut 6000 vuotta, ja se on niin kuin samanlainen asia, tai 10 tai 20 tai 40 000 vuotta, mutta että se oli samanlainen kokemus, jota mä oon kokenut, no varsinkin lapsuudessa niin ihan valtavasti edelleen klassisen musiikin sisällä, ja aina silloin tällä musiikissa on se, että haa, että, niin kuin, että nyt on niin kuin asia, joka kuulostaa siltä, että toisessa ääripäässä on se pop-kappale, josta sä tiedät, että okei, nyt tulee Britke 2 ja nyt tämä tekee tämän jutun. Niin kuin, että sä pystyt kokea. Niin, se on ennakoitavaa, ja kun sä kuuntelet, että sä ymmärrät kaiken, mitä tapahtuu ja missä järjestyksessä ja miten. Mutta sitten on niitä niin kuin kohtia ja teoksia ja niin kuin temaattisia ja niin kuin soundscape, niin kuin tällaisia paikkoja, jotka tapahtuu musiikin sisällä. Että sun ei ensinnäkään tarvitse tietää, mistä siihen on tultu ja minne siinä ollaan menossa, mutta sun on lähes mahdoton tietää. Ja sitten se on vaan jotain, joka niin kuin menee just jotenkin sinne ihmisyys, kokeminen, inhimillisyys, kaikki tällaiset asiat ja ylittää sen. Niin jos sä ikinä joudut miettimään, niin ainakin sä oot onnistunut siinä, että joku ihminen kokee sen, että vaikka se ei ilmyisi yhtään levyä, niin mun mielestä se musiikki on tehnyt niin täysin merkityksensä. Tää jo riittää mulle. Niin kuin. Lopuksi mä haluun kysyä sulta, koska mä haluan, että ihmiset tietää sitten, kun se on niin upea juttu. Voit sä kertoa Sekosinko Instagram-tilista? Mun kasvi-innostus Instagram. Nyt mä en ole hetkeen postannut sinne mitään, koska no kyllä ne voi ihan hyvin. Kasvit voi ihan joo, hyvin. Kuinka monta kasvia sulla? No siis tällä hetkellä maltilliset ehkä joku 80 vaan. Missä ne on käynyt parhaimmillaan se määrä? Varmaan jossain 120 tai jossain. Et mielestäni mä oon kyllä karsinut aika paljon, mutta siis kyllä niitä on ihan mittava määrä siellä kaksiossa. Ne oli aikaisemmin vielä yksiössä kaikki 80 kasvia. Tai siis parhaimmillaan mulla on ollut joko semmosessa kämppishuoneessa tai sitten yksiössä, niin ehkä joku se 120 huonetta. Kasvia, kiitos. Mutta nyt mä mielestäni oon saanut sen silleen inhimilliseen määrään, että kaikki silleen, ainakin kun joku muu asettelee ne hyvin ja silleen hyvällä silmällä, itse mä jotenkin laitan ne sellaiseen läjään vaan. Mutta nyt ne niinku erottuu sieltä ja jokainen pääsee vähän niinku oikeuksiinsa. Joo, niin sit nyt siinä on niinku jotain järkeä. Mutta mä menen vielä alle 10 ja sit sä oot vähän niinku mun idoli. Mutta mä pelaan tätä tosi pitkällä pelillä. Mutta mä en ole saanut orkideaa tolleen kukkimaan, kun sä toi on mun mielestä niinku aivan käsittämätön saavutus. Mutta toi on ollut vaan silleen, että kun ihmiset on myös, jotkut on alkanut pitää mua silleen tämän menestystarinan vuoksi silleen orkidea-asiantuntijana, ja sit niillä on orkidea, ne kysyy multa neuvoa, niin sit mä sanoin, että mä en osaa sanoa mitään muuta kuin kastele harvoin ja ajattele sitä lämpimästi. Joo. Niin kuin, että osata rakkautta sitä kohtaa. Me eilen pyöräiltiin kaverin kanssa Töölönlahden rantaa, niin se löysi sieltä jonnekin muuriin tai jonnekin oli kirjoitettu, että the millennial version of crazy cat lady is depressed houseplant girl. Kuulostaa täysin paikkaansa pitävältä. Joo, sit mä ajattelin, että mä haluan olla silleen, en mä tiedä osaanko mä olla masentunut, mä haluan olla kuitenkin se houseplant boy. Mutta tää on niinku asia, joka saa mut vähän niin kuin ne jotkut musiikin jutut, niin nämä kasvit saa mulle päivittäin semmosia ihmeen tunteita. Mutta se on samaa kaikki. Joo. Se on musta ihan upeeta, että se niinku, tai mä oon monesti miettinyt kasveista just sitä, että siis se, millä tavalla ne eri kasvit kasvaa, niin se välillä tuottaa mulle niinku se visuaalinen informaatio, sen saman semmosen liikkeen tunnun kuin joku biisi tai joku tai joku ihanasti muotoiltu joku tekstipätkä tai joku leffan kohtaus, mikä etenee tosi hyvin. Et niin se on se sama semmoinen liike ja muotokieli, mitä mä välillä yritän tavoittaa. Jossain ihan vaan siinä, että joku, mulla on pari sellaista anopin kieltä, mitkä menee silleen
etenkin nyt, kun mä oon saanut ne kasvaa sellaisista ihan pikku niin kuin lehtipätkistä tai sellaisista tikuista, niin hups, vain 3,5 vuotta myöhemmin, niin ne yhtäkkiä alkaa silleen vähän tuuheentua sieltä purkista, mutta ne kasvaa just sellaisina, niin kuin, sellaisina ihmeliekkeinä sinne niin kuin, suoraan ylöspäin, tosi sellaisena vahvana ja jotenkin vaikuttavana. Ja sitten taas jotkut niin kuin, vähän hennommat, jotkut posliinikukat, niin ne vaan niin kuin, valuu sellaisena vesiputouksena tai sellaisena. Niin se on musta, kyllä mä päivittäin katson sitä, että miten ne niin kuin, menee ne muodot ja että minkälaisia niin kuin, katseen kuljetuksia niistä saa. Se tuntuu ihan sellaiselta tanssilta tai joltain, niin kuin, mitä ne, vaikka ne ei liiku tietenkään ihan kauheasti. Paitsi jotkut, sekin on upeat, että on sellaisia kasveja, mitkä liikkuu siis valon mukaan. Joo. Ne jotkut nukkuleenat tai maijat tai mitkä ne on, niin ne niinku, että jos on valo saa päivällä, niin ne laittaa, että ne yhteyttäisi mahdollisimman paljon, niin ne laittaa lehdet alas ja sitten kun me tulee yö, niin sitten taas nostaa itsensä pystyyn. En mä tiedä, onko se siksi, että ne kerää jotain kosteutta tai jotain, mutta se on niinku, ne niinku lepattelee pitkin päivää ja sitten taas yöksi menee. Se siis tämä orkidea on ollut crazy, kun se ensin, kun se tekee sen pelkän varren, niin sitten siinä meni kuitenkin silleen useampi viikko. Ja sitten nyt kun se on noin painava, niin sitä on joutunut vähän tukemaan ja se ei ihan päde. Mutta silloin kun se varsi tuli, niin se pelkkä varsi, niin se teki niin kuin silleen 3DS:n ilmassa. Niin. Ja se aloitti sen siitä, sitten se niin kuin pullautti sieltä yhden varren näin. Sitten tuntui, että siinä oli taas sellainen hetki, että okei, nyt meillä on nämä varret, chill. Jep. Sitten se alkoi tekemään ne nuput. Ja sitten jo varmaan 1-2 kuukautta ennen kuin tuli yhtään kukkaa, niin mä tiesin jo suunnilleen, kuinka monta kukkaa tulee. Jep. Ja sitten tämä niinku, tää kasvijuttu, niin tämä on ollut mulle, niinku, tämä muuttaa ajankäsitettä, koska nämä on sellaiset asiat, joita mä pelaan pitkällä pelillä. Et esimerkiksi toi sun takana oleva niinku, lehtikasvi, niin se puotti jossain vaiheessa ehkä joku 60% kaikista lehistä. Eikö mä silloin ehkä käynyt kattoakin? Kun se oli aika huonossa kunnossa. Niin, joo. Ehkä joo, että se oli aika vähissä. Hyvin. Joo, ja siis musta tuntuu, että se on niinku koko ajan silleen voinut hyvin. Et niinku, et mä ajattelen, että mun vahvuus näiden kasvien kanssa on ollut se, että mä en ole panikoitunut missään vaiheessa. Et ihan sama, vaikka se niinku voi, että se puottaa vaikka ison määrän lehtiä, niin sitten mä vaan ajattelen, että okei, katsotaan 3 vuoden päästä. Et nyt mä kastelen samalla tavalla ja suhtaudun siihen samalla tavalla ja katsotaan, mihin se menee. Jep. Nyt tuo aloe vera kasvaa tosi isoksi. Mm. Ja sitten tämä kuivakukkajuttu on ollut kokonaan uusi ulottuvuus mulle. Nekin voi tosi hyvin. Nekin voi tosi hyvin. Ja mä sain myös sitten joltakin viestiä, että hei, mitä sä teet sun kuivakukilla? Kuivatan. Niin. Ja tossa ne on. Joo. Ja sitten mä ootan nyt, että toi, mikäs ton nimi on, toi on hyvin peruskasvi. Toi. Ai kultaköynnös. Kultaköynnös. Niin mä nyt kasvattelen sitä tossa vähän aikaa. Ja sitten kun se alkaa olla iskukunnossa, niin sitten mä haluan kasvattaa sen läpi tästä niin kuin lamppuvitjasta. Se näyttää tosi kivalta siinä. Joo. Mutta tai näen jo sieluni silmin. Niin, se kerkesi jo puoleen väliin, mutta sitten kuolema lähti. Aa, joo, joo, joo. Ja mä jouduin leikkaamaan se koko pitkän pätkän pois ja sitten istuttamaan se uudelleen ja muuta. Mutta siis kuulijoille sekosinko-tili Instagramissa. Joo. Ihan tosi hyvä. Harvakseltaan päivittyvä enimmäkseen keväällä päivittyvä, koska silloin mutta sitten siellä on historiassa just sen yhden posliinikukan seuraamista. On. Joo. Joka on tosi näyttävä. Ja joo. Sehän on ihan crazy näköinen kukka kanssa. Se on yhä mun se on lempikasveja, koska se on niin runsas. Se tuli sellaisesta aika vanhasta emokasvista se pistokas. Kävin hakemaan pihliksestä yhdeltä kasviharrastajalta, kova. Joka sanoi, että täältä voi ilmaiseksi tulla hakemaan tämmöisen pätkän. Ja mä luulin, että se antaa mulle semmoisen tämmöisen niin kuin 15 senttiin mittaisen pienen pätkän, mutta se antoikin mulle sellaisen niin kuin metrisen, kakshaarasen, valtavan pistokkaan. Ja se oli niin harmissaan siitä, kun se oli vissiin sen äidiltä vanha se emokasvi. Ja se oli sillä, että kun tää vaan kukkii ja kukkii ja kukkii ja mä en jaksa tätä enää. Ja mä olin ihan sillä, että miksi sä sanot ton niin kuin huonona asiana, että tää on vaan upea, ihana iso kasvi suorilta. Ja sitten nyt se on mulla 2 vuotta... kukkinut tosi runsaastikin välillä, ja siis se on niin villi se haju posliinikokissa. Niissä on tosi monessa lajikkeessa semmoinen niinku tosi vahva
haju. Ensinnäkin varmaan siksi, että siinä yhdessä niin kuin kukkanipussa se menee sellaiseksi palloksi, kun niitä on niin paljon niitä kukkia. Ja se niin kuin melkein silleen tuottaa semmoisen 3D-pinnan, jossa se niin kuin tekee ne kukat komplementoimaan niitä toisiaan. Se on ihan sairaan. Ja se haju on semmoinen niin kuin periaatteessa ihan miellyttävä, mutta niin vahva. Se tuntuu sellaiselta, että niin kuin semmoinen maanvyörymä, jotain hunajaa vaan niin kuin valuu tänne mun keuhkoihin ja niin kuin todella semmoinen nestemäinen ja fyysinen, vaikka mä en ole muuten mitenkään hajuste herkkä tai silleen tuoksuille kauhean, kyllä mä haistan, mutta en silleen, en koe niitä niin vahvana, mutta se on semmoinen, että jos sekin oli, asuin siis yksiössä sen kasvin kanssa, jossa se aina niin kuin iltaisin, kun se kukkii, niin se päivällä ei haise miltään, mutta illalla se niinku se poistaa multa kaiken hapen, tai se tuntuu siltä, että nyt, niinku, oh, nyt mä en saa henkeä. Niin sit vieläkin, vaikka se on nyt nykyään niinku keittiössä, mikä on silleen erikseen, ja makkari on niinku toisella puolella kämppää, niin vieläkin mä pystyn erottaa, milloin se on avannut ne nuput. Niin, just aivan. Koska se alkaa silleen leijailla semmonen ihan vähän parfyyminen hunaja tuoksu, semmoinen niin kuin mesi. Se on upea ja voimakas ja välillä vähän hengenahdistus. Hallitsava. Joo. Joo, ja sitten noihin niin kuin ihmeisiin ja pyhän kokemukseen ja muuta, niin sen jälkeen kun toi orkidea oli tehnyt kaikki niitä ihmeellisiä kierteitä ja kertonut, että näytän sinulle kohta näin monta kukkaa, niin nytten kun tämä on ollut kokonaan auki ehkä kuukauden, niin siis joka kerta, kun mä pysähdyn kattoon, niin se on niin kuin silleen pyhä ihme. Että mitäs vittua. Että niin kuin, että tässä on tämmöinen ohut varsi. Niin, että tässä on tämmöinen ohut varsi, jota pitkin se jollain ihmeen tavalla kuljettaa jotain dataa, jolla se pystyy tulostamaan tuollaisten varsien päihin tuollaisen tosi, tosi monimutkaisen kukan, jossa on ihmeellinen. Näetkö nyt sen tiikerin muuten siellä keskellä? Joo, ja siis toi, niin kuin noi torahampaat, jotka se tekee jokaiseen kukkaan erikseen, on ihan ihmeellinen. Ja sitten musta on ollut, niin kuin, nyt kun mulla on itsellä orkidea, niin sitten mä ajattelin, että miten jengi on ollut aina niin mukaan kuulee orkideasta. Niillä on orkideet, että come on, että toi on ihan crazy. Räjähtäkää niin, onnesta joka niin kerta. Tämä on upea asia. Sitten mä kävin nyt Torniossa mun lapsuuden kodissa, niin äiti on tehnyt sinne niin kuin 30 vuotta semmoista niin kuin pitkäkestoista kasvityötä, niin siellä on noita just, noita köynnöskasveja silleen, että niitä menee ympäri mestaa ja sitten siellä on pihalla joku 30 eri puuta ja sitten sisällä kaikkea orkideoita, että noita on nyt 4, että toi bla bla bla, mutta se on tosi ihmeellistä. Hei, onko se jotain, mitä sä haluat sanoa vielä maailmalle? En mä keksi nyt. Selviää tulevaisuudessa. Selviää tulevaisuudessa. Hei, tuhannet kiitokset sulle. Ei pelkästään tästä, vaan kaikesta, mitä sä teet, ja ruusuille, ja paintavifoolille, ja the herringille, ja kaikkeen, mihin sä osallistut. Sä oot tosi, tosi inspiroiva ihminen, ja sä tuotat asioita, jotka tuntuvat hyvältä. No otan nämä sanat, niin mä tallennan tänne jonnekin disketille. Kiitos, että tulit. Kaikkea hyvää, ja jatka asioiden tekemistä tavoilla, joista kukaan ei tiedä, mitä niistä tulee. Joo. Hyvä. Sovitaan näin. Kiitos. Jee. Se meni hyvin. Tämä on tosi hyvä.